Round 2 fight oli sanomassa, mutta jäi vähän jumivaihe päälle. No niin, saatana, vittu. Säätänä, vittu, saatana. Vittu, saatana. Vittu, saatana. Vittu, saatana. Vittu, saatana. Vois vaikka refressata ton chattiläppärin tosta nopeasti vielä. Ennen kuin pelailemaan alkaa. Toki tässä otellessa niin voihan minä tämän sovelluksen käynnistää, ei siinä mitään. Puhehuessa nyt tuli paikalle, mutta just kivasti tuo viesti tuli sen jälkeen, kun mä ehdin laittaa refreshia, niin en tiedä, että näkyykö se nyt tässä. Sitten mulla chatissa täällä kannettavilla, että... Joo. Vittu kun tuli se vielä tähän näköisellä. Toi playback vaan pois tosta vielä kannettavalta, ettei tuu kahteen kertaan kuvaa. No, noin. Jospa se ois siinä. Eli Day of the Tentacle. En mä tiedä, että uskallanko mä tai piitinkö mä pelata tätä nyt yhtä jaksoa niin pitkä, että menis alusta loppuun nyt yhden se streamin puitteissa, mutta pelataan nyt jonkun aikaa. Pitää kuitenkin taas maanantaina niin töihin kuitenkin kevästi lähtien. Voi olla vähän, ettei ihan kauhean pitkään piti valvoa. Vartan vaan tihrustaa tässä vähän, että onko nuo äänet niinku liian kovalla vai hiljaisella, kun noi palkit pomppis, ne on niinku about samalla tasolla, niin mä en oo ihan varma nyt tästäkään. Jos mä kuitenkin ehkä aavistuksen lasken tuosta lähetyksestä tota pelivolyymia alemmassa. Oho, ei. Tarvittiin tätä chat-ikkunaa laittaa kuten katoa fiilin päälle. Tää voisi tästä toimia. Joo, eikä siinä. Mä otetaan nyt uudestaan sitten tämä New Game. Katsotaan, Retko aloittaa pian uudestaan striimi. Oho. Mä oon otettu piuha helvettiin tästä ohjaimesta, niin ei toi kolise tuohon standiin. Mutta jos mä teen silleen, että mä oon tämän alkuvideon ajan ihan hiljaa itsekseni tässä vaan, että saa ton juonen tosta silleen suht selkeästi vielä esille. Tää antaa pelin itsensä kertoa, mitä tässä tapahtuu. Mä nyt on ihan suppusuuna tässä alkuvideon ajan. You should drink that. It looks bad for you. Nonsense. It makes me feel great. Smarter. More aggressive. I feel like I could. Like I could. Like I could. Look, Hoagie, it's a hamster. Just what I need for dissection lab tomorrow. I think I need that for the band, Laverne. You know, like, we can bite its head off or whatever. Hands off that hamster. Friend of yours, Bernard? He belongs to Weird Ed Edison, and it looks like he's brought us a note. It's from my old friend, Green Tentacle. He says that purple tentacles mutated into an insane genius.
and Dr. Fred's going to kill them both. I thought I was free of Dr. Fred and those crazy Edisons forever. But now I know that I must go back to the mansion. Ehkä mä tässä kohtaa Oskolle alkaa puhumaan. Ei tässä nyt hirveänä dialogia ottaa tämän alkutekstiä aikana. Eli niille, jotka englantia ymmärrä, niin juunihan on se, että kuule tommonen löllykkä lonkero joi paska vettä ja sille kasvo kädet. Ja sen turvin se sitten ilmeisesti on aikeissa vallottaa maailma. Ja sitä koitetaan estää. Tää nyt tässä alkoi ehkä kauhean niinku kummosalta vaikuta tämä juoni, mutta kylläpä se aika nopeasti tuossa mutkistuu ja sitten se varsinainen kumpletin juoni selviää, kunhan tässä nyt nämä alkutekstit lähtis ja vähän vielä juoni etenisi eteenpäin. Ja kyllä, nyt pistiin striimin päällä. Jos tää nyt tässä tämmösen parisen tuntia pelaalis menemään, katsoa, että kuinka pitkälle pääsee ja jättää sit semmoseen sopivan kohtaan, niin sitten ensi kerralla vetää sen loppuun asti, että kauhean pitkä peli tämä ei kyllä oo. Näin niinku striimi mielessä. Ei ainakaan kun nyt tietää, että mitä noin niinku suunnilleen pitää tehdä. Että kun mä nyt katon tää mun aikaisempaakin tallennusta, missä mä nyt pööpöli menemään ees taas vaikka ja kuinka, niin omaa tahtia, niin pähkäilen pasoille ja mulla meni semmonen noin 8-90 tuntia, jossain siinä tienolla se oli. Nyt en muista tarkkaa aikaa enää, mutta olisiko se vähän päälle 9 tuntia ollut. Että niin ainakin puolet lyhyempää aikaa tämän pelin ehdottomasti läpi saa, ettei siinä mitään. Eikö jotkut kehu tätä yhdeksi parhaimmista point and click peleistä, naksuista? Joo, en mä näe niinku syytä, että miksi ei ois. Mulla nyt toi silleen on hirveänä hajua niinku tälleen, kun tämähän on kuitenkin olevina on jatko-osa tuolla alkuperäisellä Maniac Mansionilla, niin mä en oo sitä alkuperäistä peliä koskaan pelannut. Siitä NES-versiosta jonkun verran matskua kyllä on nähnyt, mutta en silleen, okay. Laverne, you go secure the area behind those double doors. Hoagie, you take care of upstairs reconnaissance. I'll maintain command HQ here, in the lobby. What are we looking for? We've got to find where Dr. Fred is holding the tentacles. This better not take too long. I've got an anatomy final tomorrow. And I've got a show to set up later tonight. If I'm late, I don't get to test the drums. If I know Dr. Fred, he's got the tentacles tied up in his secret lab. Question is, where's his secret lab? No mehän kuule otetaan ja selvitetään se heti tähän kättelyssä. Ei siinä kauaa kuule mene. Ja tässä kohtaa peli haluaisi neuvoa, että miten tää pelataan, mutta ei tarvitse minä suje jotakuin niin kuin tiedän itsekin. Haluan testata tosi yhtä asiaa, kun katson tuossa netissä nopeasti noita achievementteja tämän jälkeen, kun mä olin pelannut tätä, niin mä teen tässä alkuun tämmösen hieno toimenpiteen. Saanko tätä muuten nopeammin tehtyä, jos mä... Joo. Näpyttelään vähän aikaa 4 tässä. Joo. Tää on jatko-osa Maniac Mansionille, mutta en oo sitä alkuperäistä Maniac Mansionia koskaan itse pelannut. Mä oon nähnyt, kun se Nessi-versio on viettu alusta loppuun, mutta mä en siitä oikein silleen juonen osalta muista, että mitä kaikkea sinne nyt tapahtuikaan. Mutta tää on niinku sijoittu viranmukaisiin samaan paikkaan, missä se ykkönenkin tapahtuu. Tässä nyt vähän toisenlainen juoni sitten kuitenkin. Kuin mitä siinä ekassa pelissä. Mä en muista, että oliko ykköspelissä edes niitä tentakleja, mutta kai siinä oli sitten. Jossain muodossa. Tässä voi mennä vähän aikaa. Tätä pitäisi tätä kelloa ainakin jonkun tiedon mukaan 100 kertaa pimputtaa, niin sitten jos ei muuta, niin tulee ainakin yksi achievementti, mutta että mä voisin kokeilla, että tuleeko siitä jotain piilojuttua. Kaipa se aikanaan triggeröittyy tämä, mitä ikinä tapahtuukaan. Ja ei, en ole laskenut, että montako kertaa mä oon tätä pimputtanut ja mä veikkaan, että ollaan ehkä lähempänä 50. Siinä mielessä vähän hassusti alkaa kyllä tää peli, että kun nämä on mukaan pelastavina niitä tentakleja nyt, kun Dr. Freddy mukaan ne kidnappannut. Mutta siinähän onkin sitten se juksu ja juoni ja juju, että me vähän niinku kustaan kaikki sen takia. Mutta ei mennä asioiden edelleen vielä tässä kohtaa. Mä nyt ihan hemmetimoisella hingulla tätä kelloa pimputtelen tässä. On se niin saatanan ihana vehje.
kuunnelkaan tuota ääntä. Ja tätä naputusta. Eikö se sata tuu kohta täytteen? What was that? No. Sattu sille jotakin. Minä kyllä tosin tiedän, mistä tuo ääni tuli, mutta no, aikanaan sekin selviää. Mitäs kaikkea täältä löytyykään nyt? No, katsotaan, saanko mä tuota flyeria otettua tosta. That one looks like it's from a local hardware store. Kiva tietää. Noin, semmonen on meillä. Mitäs siinä lukee? It's from George's Hardware. George says that every American should have a vacuum cleaner in their basement. All right. Sitten täällä on tämmönenkin signi. Lab assistant. Hardworking moronic drone needed to assist genius with experiments. High school diploma not required. No gee, mehän otetaan ja kuule tota paikkaa haetaan. Katosta löytyisi tämmönen, mutta meistä tästä nyt voi poimia liian korkealla. Plus tuota lattiota löytyy myös tämmönen. Spearmint, my favorite. It's stuck to the floor. Jota me ei myöskään saada mukaan. Ja sit on vielä tämmönen Fae-Fone täällä. It looks broken, but there's something in the coin return. Katotaas. Sieltä löytyy daimi. Ei se patukka. 1952. Ai, häntä kiinnosti tuo kolikon vuosiluku jostain syystä. Okei. Okay. Päästäänkö me tänne? Päästä. Oliks täällä jotain poimittavaa? Tää on vähän huono puoli tässä pelissä, että mitä mä oon huomannut, niin tää alkuu aina kun mä menen uuteen huoneeseen tässä pelissä, niin se lataa sitä just tolleen muutama sekunnin, kunnes se jatkaa. Mut jos mä nyt menen takaisin tänne käytävää, niin se menee kato heti paljon nopeampaa. Että kun on kerran käynyt täällä huoneessa, niin sitten jatkossa ymmärtää niin paljon nopeammin toimia. Mutta toi oottaminen on vähän ärsyttämään vaan. Gee, Dr. Fred doesn't have a penny. Ai, mä otin sen vahingossa. No, mun piti kyllä katsoa sitä, eikä heti nyysiä sitä itselleni. Gee, Dr. Fred doesn't have a penny. Sinänsä jännittävä tämä hahmo. Boy, the Edisons are a spectacularly ugly family. Wow, it's from my favorite movie. Ah, hehe. Star Wars. Lucas Arts. Niinpä niin. Always make sure they get your good side. Sellaista se tuumas kamerasta. Oliko tässä, näin kun mä katsoin jo noin kuvat, noin tässä toi deski. Löytyykö täältä jotain? Pupupikaan. Joo, otetaan. Elikkä tämmöstä hienoa tököttiä. It's a bottle of correctional fluid. Joo, sillä me ei kyllä tehdä vielä hetkeä yhtään mitään, mutta hyvä se ottaa jemma. Dr. Fred wearing a powdered wig. Handsome in a way, but I'm glad he eventually accepted his hair loss. Joo, pystyttiinkö me tälle tehdä jotain? I don't really want it. Open. Jaha, siellä on safe. The safe is closed. I don't know the combination. No ei se mitään, kyllä me se aikanaan selville saadaan. En osaa vaan ajatella, että kuinka kova siinä menee, mutta ei nyt hetke. Eli täällä ei tai olla muuta nyt. Ei ainakaan tuu mieleen, että mun pitäisi jotain poimia. Sitten voidaan kuule ottaa ja tutkia tätä kelloa. There's something funny about that clock. No avaa taas kuule ja katsotaan. A secret passage. No tottahan toki. Ihan helppo. Ai se meni sinne itestä, okei. MacGyverilla ja kaktuskapelle taas moi. Katsotaan, jos tää sitten kestäisi vähän pidempään nyt tällä haavaa. Laverne, how'd you get upstairs? Am I upstairs? I got lost. Seen any tentacles? What's a tentacle? Oh, just something I whipped up in my spare time. Made good pets, actually. Until one of them tried to take over the world. Had to tie the little buggers up in the basement. Good thing you told us that. Yeah, Bernard wanted us to set them free. Thank God you weren't that stupid. Did you say Bernard? Oh, no. Okay, you're free to go. Thanks, Bernard. Yes, thank you, naive human. Now I can finish taking over the world. Wait! God damn it, you.
Bernard kusee kaiken. Now I remember. He's incredibly evil, isn't he? I'll try to talk him out of it. Well, what possible harm could one insane mutant tentacle do? Aika paljonkin kaikenlaista. Leaping lab rats! Dr. Fred! What have you done this time, you meddling milquetoast? Now Purple Tentacle is free to use his evil mutant powers to take over the world and enslave all humanity! Whoops. Our only hope now is to turn off my sludge-o-magic machine and prevent the toxic mutagen from entering the river! Isn't it a little late for that, Doctor? Of course! That's why I'll have to do it! Yesterday! To the time machine! Sellainen suunnitelma. Aika tos kaikki on paikalla. This is all your fault, Bernard. Behold, children! The Chronogen! Doc, can't you just send Bernard? No, you must all go to increase the odds that one of you will make it there alive! Have any people ever been hurt in this thing? Of course not! This is the first time I've ever tried it on people! Ja tässäkin kohtaa kannattaa miettiä, että mikäköhän tässä voisi mennä pieleen, kun ensimmäistä kertaa testataan ihmisillä aikakonetta. Well, I'll be. To the time machine. Bernard, float over here so I can punch you. This must be that Woodstock place Mom and Dad are always talking about. Ähä, ton vanhemmat on hippejä. What could it all mean? I don't know. I don't want to know. Die. Die. We may not live to see yesterday. I'm sure Dr. Fred wouldn't have done this if it weren't safe. What do you think? After all, he is a doctor. It works! I can't believe it! No, onhan tuo kyllä aika luotettavan näköinen tohtori Chio. You spoke too soon. Sit mennään kuule, kohti meidän seikkailua. Kukin eri suuntaan. Näin niinku ajassa. Elikkä siinä on ensimmäinen meidän pelihahmoistamme ja se on päätynyt menneisyyteen. Sitten on tämä toinen, joka taas päätyi tulevaisuuteen. Sama lokaatio kummassakin, mutta vähän eri aikajaksolta vaan. Ja sitten on Bernard, joka on... No, saatana vittu palas vaan takaisin. Cheap mail order jewels! What happened to Hoagy and Laverne? I knew I should have bought a real diamond. No just äsken on ihan toista. My dials say that the larger specimen landed 200 years in the past, and the other is stuck 200 years in the future. Well, hurry up and bring them back. I will, as soon as I get a new diamond. Then all your buddies have to do is plug in their respective chronogens and... Plug them in? Where is Hoagy going to find an electrical outlet 200 years in the past? Yes, well, he'll be needing my patented super battery then, won't he? Now, where did I put those patented super battery plans of mine? Plans? How are we gonna get Hoagy plans? Don't worry me with details, boy. Just help me find the plans. They're in this house somewhere. Now what am I going to do? No minäpä selitän sulle kohta. I think I made myself perfectly clear. Step one, find plans. Step two, save world. Step three, get out of my house. No toi nyt oli vähän tälleen ympäripyörästi muotoiltu toi, mutta tota, mitä me siis tässä pohjimmiltaan halutaan tehdä, niin tuolla Bernardilla pitää tosiaan etsiä timantti tuonne aikakoneeseen. Se on niinku se meidän The Ultimate Goal, että me saadaan sitten noin kaksi muuta pelastettua takaisin tänne omaa aikaa.
Ja niillä kahdella muulla niin meidän pitää vaan keksiä joku keino, millä me saadaan ne verkkovirtaa, että saadaan kytkettyä nuo aikakoneet sitten sähkölle. No, se joka lenti sinne tulevaisuuteen, niin sen osalta se nyt ei sinänsä ole kauhean ongelma, mutta kun tämä joka meni menneisyyteen, niin siellä ei tosiaan sähköä vielä keksitty, niin se pitää sitten nyt ne suunnitelmat ensiksi etsiä. Maybe I put them upstairs. That's got to be it. Upstairs! Nope. Jos en nyt ihan väärin muista, niin nyt pitäisi olla jossain täällä lähistöllä. Paper. No katsotaanpa, millainen paperi tämä on. It's Dr. Fred's design for a super battery. It's capable of storing up to 1 gigavolt with a charging time of only 0.01 seconds. Wow! No, kaipa me otetaan sitten. Oliko se tää patent application? Oli. Joo, ei tarvitse uudesta. Ota ne. Hyvä, kun tuo tulee tuota sivulta. Ne how to get over there. Se vittu käveli ylös äsken tossa ja sit se tulee tuolta vasemmalta taas. You really flush them? Yes! Down the toilet. No, through time! Using the highly sophisticated time flux hydraulic vortex chamber I've installed in each chronogon, you can flush small inanimate objects to each other through time. Ja tossapa selitettiin hyvin pitkälti. Small inanimate objects to each other through time. Tän pelin tää mekaniikka aika lailla. Hello? Dr. Fred, can you hear me? Drat. Did you hear something? No. Let's see if what's his name catches on. Oh, great. I'm stuck in colonial times. Tentacles are taking over the world, and now the toilet's backing up. Okay. Come over here. It's your old pal, Dr. Fred. Dr. Fred? How'd you get in there? I want you to pick up those plans you see in the chronogon, Hoagie. Bring them to Red Edison. He's my great, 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 great grandfather. He'll know what to do. You need the plans to make a super battery so you can plug in your chronogon. Okay, if you say so, Bernard. Good boy. Bernard. Do you have any experience with electronics? Well, I once saw him take 3,000 volts directly through his head without batting an eye. Didn't he pass out? Well, he was already passed out when it happened. Time for me to save the world, I guess. Ja nyt meillä on kolmesta hahmosta kaksi käytettävänä. Tuulisin. Katsotaas. Joo. Eli mä pystyn nyt vaihtamaan täällä näiden välillä. I'm afraid not. We still need a diamond for the main unit. And your friend in the future needs power too, if she's still alive. Alive? No, kyllä se elossa on. Se vaan, että me ei kyllä... Get me out of here! I like trees and everything, but this one has got to go. No, tuossa oli periaatteessa vihjekin, että mitä tuossa pitäisi tehdä tuolle puulle, mutta siis me ei tuolla naisella päästä ihan hetkeä vielä pelaamaan, että pitää aika pitkään säätää tässä menemään ennen kuin tota jotain tapahtuu. Mä nyt mietin vaikka, kelle kummalla mä näistä kahdesta haluan pelata ekaa, että alanko mä tutkia näitä paikkoja tällä Bernardilla vai otanko mä Hoagien ja lähden sillä tsekkailemaan noita menneisyömestoja. Jos mä teen sille niin kuin viimeksi, eli mä pelaan tuolla Hoagilla hetken aikaa. Tutkii vähän täältä näitä ympäristöjä. Mitäs täällä on? Can opener ja... Niin, no sitten on nämä suunnitelmat, mitkä me just annettiin tälle, kyllä. Eli nyt päästään oikeastaan kunnolla vasta pelaamaan. Crowdy, okei. Okay. Nah, it stinks. Huh, this door appears to be locked. Okei, okay. Entäs tää toinen vessa? Crowdy. Samat jutut. This door appears to be locked. No haiseeko siellä? I'd rather use a tree. Jaa, ok. No siinä on muuten puitakin nää niinku... Tiedoksi vaan. I don't wanna. Okei, sä et halua... Hyväksä kehua ensin, että hedelmää, ja sitten on kuitenkin, että no en. En halua. Että niinku koetapa päättää. Meanwhile, 400 years later. Get me down from here! No on hiljaa, kun ei me voida tehdä sun tilanteelle mitään.
mä en muistanut, että toi niinku kauheasti olisi huhuillut tuota tulevaisuudesta tolleen tuo hahmo, että niinku tympiä, jos se sillä alkaa tekemään. Oliko täällä muuten mitään? Kato taas. On täällä joku jätkä. Tai no, joku jätkä on yhtä kuin toi Ben Franklin. No kato taas. If you think I'm something to look at now, just wait. No, terve. Franklin, Ben Franklin, soon to be known as the inventor of electricity. Do you know Red Edison? He's a scientist guy too. Red Edison? A scientist? He's just an innkeeper who pretends to be a scientist, and he's not very good at doing either one. I can't believe Washington and Jefferson picked his inn of all places to write our constitution. Elikkä teillä on siis muutamankin menneisyyden julkis paikan päällä samalla tilalla. George Washington ja Ben Franklin ja mitäs näitä muita oli. Red Edison, no joo, okei. Mitähän mä sanoin? No, kyllä vaikka toi. As we speak, I am attempting to lure power out of the heavens to do my bidding. When I succeed, I truly shall be the most powerful man on earth. Sillä kiekas ääni. Truly. You're truly whacked, Ben. You are truly whacked, Ben. Huh, that's what they said about the man who invented bifocals. Wasn't that you? Good point. Guess they were right. No niin. Eläpä päde sitten. I could use a little power myself for my time machine. There will be power enough for all in time. There aren't any time machines yet anyway. That's next summer's project. No, siinä on ainakin aika mahtipontinen jäijä siinä mielessä, että kuvittelee keksivänsä kaiken. How exactly are you going to do that power luring? Using one of my newest inventions. I like to call it the Francocopter. Francocopter, just. That's a kind, Ben. They've been around for thousands of years. Oh, sure, as toys. But this one is a letter to the gods. It says, Dear Thor, just one drop of your mighty juice in the hands of a genius like me could illuminate the entire world. Love, Ben. I hope you wrote it in Swedish so Thor can read it. Ruotsi mainittu. Guys Norwegian. Ja Norja mainittu. Speaking figuratively. What actually is happening is that I'm waiting for lightning to strike my kite. Okei, se jämä. Tää on tää hauska. Voidaan kysellä tälle. And then the electricity charges the kite. Okei. And then what? Then the electricity travels down the string. Selvä homma, mutta... And then what? It charges me, of course. Okei, and mutta... then what? I glow with its almighty power. Jonka jälkeen... And then what? I use its power to make the world a better place. Hieno idea, mutta... And then what? The world kneels before me, asking me to guide it with my mighty benevolence. Jahas, jahas. And then what? I have all annoying pests like you locked up. Fuck. And then what? Shot. Hyvät suunnitelmat. I see. Oh, I see. Sellainen. Pelleilymoodi. Okay. Missing a key or something? The key to discovery is daring intellect, my boy. Daring intellect and rigorous science. No, I mean a real key. You mean the where the heck did I put my keys kind of key? Yeah. That's a manual device. It needs no power. Seriously, man, what are you thinking? Isn't it too sunny for lightning? Shh! I know that. I'm just trying to keep my grant going until we get a storm. Well, I'm going to back away now, just in case. Carry on! Sellainen dialogi oli, mutta kaksi asiaa käytännössä niin kuin sai tuosta selville tuosta koko hötäkäskettä. Elikkä siis meidän tarvitsee aiheuttaa sadetta tänne ulos, jotta tuosta olisi jotain hyötyäkin tuossa leijan lennättämisessä, jos se oikeasti jotain Ukkosen kanssa kokeita haluaa tehdä tuo äijä.
Plus meidän pitää keksiä, mitä tunkee tuonne leijan sisälle, semmonen NS-avainesine sinne, että se niinku johdattaa sitä sähköä paremmin. Tai miten se sanoisi? No joo, johdattaa sähköä. Mutta ei nyt ihan hetkeä saada kumpaakaan näistä tehtyä. Se ukkosen johdattaminen, sateen aiheuttaminen ehkä ensinä näistä kahdesta, mutta että se toinen menee sitten ihan pelin loppupuolelle. Oh wait, katsotaan muuten oliko tuolla jotte. Pick up. No okei, vähän väärä komento taisi tulla nyt, mutta ei se mitään. Woohoo, the Pony Express. Okei, oli siellä jotain. En tiedä, tuotiinko se tonne just äsken vai what's the deal, mutta katsotaan. You're brilliant. What a novel design. Come to Baltimore at once. Tää on tää. Mitä jos mä tiedän sen verran, että toi pitää antaa... No, teippä se. Noin. There's something in the chronogon. No, otappa se kuule itelles. Noin. Elikkä tässä nyt pystyy tosiaan treidaan noita esineitä tolleen ajasta toiseen. Mut sen oli sanomassa, että toi kirja pitää tunkea tosiaan tälle Bernardille, että se tarvitsee sitä sitten tossa jossain kohtaa. Mut sitten voi mennä sisälle, tässä ulkona ei oo muuta. Katsotaan, Joatsi on laittanut viestejä, mutta mä en oo niihin nyt aikaisemmin reagoinut. Elikkä moikka sullekin. Ostin tänään Casio G-Shockseen SST300€. Mulle mitään hajot, mikä taas on. Onko se joku taskulaski? Kun on Casion kamaa. Oh, ups. Väärä nappi. Haluaisin siis, että menet sinne oveen sisälle. I don't wanna. Noin, kiitos. Nyt me ollaan kato siellä aulassa. Tässä rakennuksessa. Elikkä sama huone, mistä alkoi toi äskeisessä ajassa toi pelikin. Sitten ollaan tämmönen muumio. No mä tiedän, silleen ei itse olla tarvittaa, että sillä... Cool, the room clerk's a mummy. Tekis yhtään mitään, mutta kato, käyvä nyt dialogia läpi. What's up? Mä en tiedä mikä tässä pelissä on, mutta tässä on... Thou a silence or something, probably right. Well, that's cool. Tässä pelissä on ihan hemmetisti tämmösiä kohtia, missä niinku näillä hahmolla voi puhua semmoselle hahmolle, jotka ei niinku sano yhtään mitään takas niinku just tälle muumiolle. Ja sit se antaa näitä dialogia ihan vitusti. Mutta kuten näkee, niin tää tilanne etenee tosi hyvin aina. Do you know where I could find him? Niinku mä en tiedä mikä näitten pointti on. Great hat, man. Ja onko kuullut uuden kappaleen paita kattoon? En oo. Kenen kappaleessa? I dig the three corner idea. It's like the pyramids, you know? Nope. Explain. Modern pyramids are supposed to have weird energies. Far out. Well, nice talking to you, dude. Tämä niin maailman tähellisin dialogi oli tämäkin. Olo oikein mitään järkeä tässä. Nyt kun mä itse tässä hengailin tässä aulassa, niin älä mene mihinkään. Toi on vähän ärsyttävä, kun tässä meinaa välillä klikkailla ohi näistä valikoista, niin tulee näitä tilanteita, että painaminen sattuu tuo hahmo. Mutta anyway, me tarvitaan muuten, että tungetaan toikin tolle takaisin nyt. Ja menikö se esine sille? Katsotaan. Yeah, meillä on tuo help wanted sign, koska nyt kun me mennään tänne, niin me... Tarvitaan sitä aika välittömästi, eli täälläkin on niin ikään salahuone samassa paikkaa, missä se oli tuolla toissakin ajassa. Ja täältä löytyy kukas muukaan kuin... Red Edison! What are you doing here? It's covered with no mitäpä hän... Kokeillas. I don't think I can do that. Joo, no jos en nyt ihan väärin muista, niin näillä ei tehdä yhtään mitään, mutta sen sijaan tällä onkin aika paljonkin asiaa. What is it? No se on ihan samanlainen kuin se meidän toinen kaverus siellä nykymodernissa ajassa. You look kind of familiar. Of course I do. I'm Red Edison, the inventor. Not to mention owner of this inn. Perhaps you've seen my picture in some important scientific journal. Maybe. Then again, maybe not. Ah. Perhana. Do you know Ben Franklin? Franklin? I would never associate with that overstuffed goofball. Whoa. That's the stupidest idea about glasses with one red lens and one blue one. Eli 3D-lasit. Piti hetken aikaa itsekin miettiä, että mistä se puhuu, mutta... Se oli aika suhteellisen nihkeä näköjään Ben Franklinia kohtaan tämä äijä. Okay. What are you doing? I'm inventing you, simpleton. What's it look like I'm doing?
No joo, mutta että mitä siellä oot kuule keksimässä? What are you inventing? It's a complex metal device designed to minimize paper entropy. Okei. Mulla sanoo viimeksi kyllä ihan eri jutu, vaan tossa kun mä kysyin tota, että mitä se on keksimässä. Se silloin puhuu paperista, joka on läpinäkyvä ja jonka voi liimata seinään, eli teippiä. Okei, okay. Ilmeisesti se vaihtelee sitten. What are you inventing? It's a complex metal device designed to minimize paper entropy. Elikkä toi, onks toi nyt joku paperclipi, mitä sä sitten tossa on muka keksimässä, en tiedä, mutta no. I know an inventor who looks a bit like you. Well, it's not one of my sons, that's for sure. It appears that I, Red Edison, foremost genius of my day, am to be the last in a long line of gifted inventors. My nearly indistinguishable sons have decided that they want to be artists. I think Darn. It was Jed's idea. Or is it Ned? Ah, well, the left-handed one at any rate. Must be some sort of bad blood on their mother's side. No, eli tossa saatiin tietoa, että tällä on penskoja kuitenkin. Ja ne on täällä samassa rakennuksessa kanssa tuolla jossain toisaalla ullakolla. Että niitäkin kanssa tullaan diilailemaan hetken ajan päästä, mutta tota... Jää, sellaista infoa. No, eipä mulla varmaan muuta kysyttävää osta tältä. You might if you cut that hair a bit shorter. Mutta tota, minkä takia me tänne alas nyt tultiin, niin... No itse asiassa tonkin mä tarvitsen tosta, en edes hoksanut tota vasaraa. Hey, that's a left-handed hammer, you know. I invented okay. It myself. Siistiä. Ungrateful slob of a left-handed son. Kovin se nyt tykkää painottaa tota left-handisyyttä tossa, että niinku se on pieni vihje kans tässä. Mutta minäpäs siitä selitän sitten myöhemmin lisää. Tota takkia minä kyllä olin tulossa hakemaan, mutta tässä on nyt tällä, että kun sitä koittaa ottaa, niin... Vain työntekijät saa käyttää. No okei. Okay. Pääseekö minä sun luo töihin? What's this? Help wanted. Moronic drone. Assist genius. Yada yada yada. Well, I'm the only genius around. And you look dumb enough. So pick up your lab coat and get to work. No selvä. Nyt meillä on takkikin. Ja täällä alalla ei oikeastaan sitten muuta tehäkään tässä kohtaa, mutta... Eikö hetkinen jo, tyhmä minä. Tämähän se oli se varsinainen asia, jonka takia minä tänne tuli, eli annetaanpas tolle nyt nuo suunnitelmat. Super battery, eh? Brilliant design. Sometimes I amaze myself. Now all I need is oil, vinegar and some gold. Elikäs noitte esineiden kanssa sitten meneekin hetki taas, että kunhan noi löytyy. Oili löyti suht nopeasti tässä pelin alkupuolelta jostain, mutta ootas. Vinegarin kanssa menee muuten ihan vitun pitkää aikaa. No, ole hyvä vaan. Kohteliasti. Röyhtäillään tolleen vaan Idle-animaatiossa. Sitten... Niin jo, täällä lataa taas hetken aikaa kuvattu huone. Tää on vähän mysteeri mulle tämä huone, kun täällä olisi tällainen pusle, että tota... Taas latailee, ei mitään. Take your time. No ensinnäkin tässä on tää sänky, minkä kanssa me voidaan tehdä tälleen. Niinku... Vähän sotketaan sitä. It's all rumbled up. Joo. Ja sit me nostetaan kuule ja käytetään tosta tota... Nauhaa. Niin me kutsutaan tämmönen palvelija tänne. Excuse me, Mr. Washington. Boy, what a mess. Tietenkin mä voisin oikeastaan jutella tolle hetken aikaa kanssa, hey, lady. Kun tässä nyt ollaan. Yes, Mr. Washington? My name's not Washington, it's Hoagie. That's funny, Mr. Washington. Imagine being named after a sandwich. Tosiaan se jännä, että noi tietää tässä kohtaa aikaa, että Hoagie meinaa niinku voileipää, mutta tota... Sitä termiä ei vissi ihan noihin aikoihin ole oikeasti keksitty. Plus tuossa Franklini itse jossain kohtaa sitten myöhemmin sanoo jotakin, että kun se kiittää tätä NS-palveluksistaan, niin sanoo sille, että jonain päivänä minä keksin vielä keksinnön ja nimeän sen sinun mukaan, niin vähän tälleen hassun ristiriitaista dialogia tuohon mieleen, mutta on... No, really, I'm not Washington. You're George Washington, occupation founding father. It says so in the register. I'm not Washington.
This isn't my room. Well, you certainly messed it up, as though it were. It's no use trying to fool me, Mr. Washington. Don't you have any cleaning supplies? Like most maids, I keep them on me cart, in the hall. You're right, I am Washington. Vähän tämmöstä outoa dialogia. I knew it! I'll let you get back to your work. En mä tiedä, miksi tosta piti... Lots to be done. Tosta vitun Washington-nimestä piti vääntää noin pitkään, mutta anyway. Kun toi nyt sanoo, että sillä on noita siivousvälineitä, niin me tarvitaan toi saippua, mutta katotaas. Jos mä laitan toi oven kiinni, ja koetan ottaa, niin antaako se? Noin, anto. Koska mä ihmettelin, että mikähän tuo oikeasti vaikuttaa, kun viimeksi kun mä tätä pelaalin, niin musta tuntuu, että se välillä, koska siis välillä se tekee sille, että kun koittaa ottaa, niin se aukaisee tuo ove, on silleen, että ahaa, jäät kiinni itse teossa, ja sehän pystelee mut pois tästä paikalta. Mutta anto nyt ottaa ihan kiltisti. Mä oletan, että se johtuu siitä, että toi sänky pitää sotkea tuolla huoneessa, ja sit laittaa tuo ovi kiinni. Että ei riitä, että laittaa vaan oven kiinni ja ottaa saippua, sit se siitä älähtää, mutta anyway, tossa ei ollut ton kummosempaa pusleja sitten. Katsotaas, oliko täällä jotain. I told you guys I'll get to the flag next. I'm working as fast as I can. Okay. Hey, chill. Take your time. Don't tell me you've got another design change for the flag. Okay, elikkä täällä on vähän ilmeisesti suunniteltu Amerikan lippuja. I've got another design change for the flag. I knew it. What's the current brainstorm from our fickle founding fathers? No katsotaan mitä sitä keksii. Could it have a chrome-plated bald eagle? No, how about a skull with like scorpions in its mouth? It should have a hologram on it somewhere. We need a babe in a leather bikini swinging a... Okay. We need a babe in a leather bikini swinging a broad axe. Oh, what the heck. At this point, I'd do anything just to have it over with. Put the pattern on the table and I'll look at it when I'm done with this job. Joo, elikkä täällä pystytään sitten kutomaan lippuja tuon naisen kustannuksella, mutta meillä ei ole vielä minkäänlaista suunnitelmaa sillä, niin eipä me voi sitä tehdä. Mitä tää äijä röyhtäilee koko ajan? Want a big family crest, and in the four corners they want a keg, some babes, a guitar, and some drumsticks. And underneath all put America rocks. Just put the plans on the table and I'll get to it. Elikkä tekeekö tuo niinku, että joka kerta kun mä juttelen tolle, niin se keksii aina jotain uutta. Just put the plans on the table and I'll get to it. Ei, mut mitä jos vielä keksittäis yksi? Just like the British flag, but upside down to cheese them off. Just put the plans on the table and I'll get to it. Hirveänä vaan luettelee ideoita tälle, mutta ei sitten niinku saa mitään aikaiseksi. Saaks näitä otettua tästä? Gosh, I never wanna mess with history. Except that we will. Halusit tai et. Looks comfortable. Voiko sitä käyttää? I couldn't sleep in here with all the racket. Who asked you with to? All the racket. No niin, no niin, no, no niin, no joo. Mennäpä lähden pois täältä, kun ei täällä ole mitään esineitäkään poimittavana. Ollaan sen verran kohteliaita, että pannaan ovi kiinni. Sitten täällä on ovi. Mitäs täältä löytyy? Eiku hups. Piti mennä sisälle. Ai niin, lataa. no tuon viinipullon mä haluan. Sen verran täällä taisi olla poimittavaa, mutta mitään muuta täällä ei tai olla. Katsotaan, kite plans. I don't quite see how it can fly. I don't understand that technical stuff. No, selvä. Entäs tää peili? Hey, what's that on the plans? It looks like a secret backwards message. Really? Oh, it's just a coffee stain. No vittu. Entäs drawer? Probably the underwear drawer. Katsotaan onko. Brody, man. I don't go through people's underwear. No mistä sinä tiedät, että mitä siellä on sisällä, jos et sinä katso sinne? Looks like he spent a lot. Ei kannata olettaa asioita. Vähän outo point and klikki siinä mielessä, että tämä äijä nyt ei kato halua penkoa kaikkia paikkoja. Nah, mutta joo, tässä huoneessa ei ollut tän enempää nyt tältä haavaa, että toi viinipullo haluttiin vahkia. Ja ovikin. Ei näitä kyllä pakko sulkea, mutta mä nyt laitan ihan vaan muuten vaan. On vähän niinku vähän... Jaa, en mä kyllä keksi. Mä menen siis sanoa, että merkiksi siitä, että tietää missä on käynyt, mutta ei tunti ihan noin kattoimi. No, jutellaan hevoselle. Koska kyllä, tämä on puhuva hevonen. A horse is a horse, of course.
Padam-pam-pam. Hi, horsey. Oh, hi yourself. Nice teeth. Thanks. I paid quite a bit for them. Ah, maksulliset hampaat. I didn't think horses could talk. Maybe they just never had anything to say to you. Ever think of that? You mean horses have been snubbing me my whole life? Well, if you want to put it that way. Ja retkulle moi. Mitenkäs siellä pelit on edennyt? Ja Jartsalle kans moi. No, kehutaan näitä hampaita vaikka taas. Did I mention how great your teeth look? Thanks again. Hyvä tuo ilme. What's a nice horse like you doing in a place like this? Hey, I live here. What are you doing here? Perkele. I'm trying to get back to the future and save the world. The future, huh? And I thought that Franklin guy was off his nut. Yeah, en keksi kyllä nyt mitään sanottavaa takaisin. Is this some kind of a trick? I don't do magic, I'm just a horse. Well, I gotta go. See you later. Null nullia vielä vai? Okei. Okay. Hetkinen. No itse asiassa mä pystyn tekemään tässä yhden jutun nyt, kun mun pitää kävästä tämän toisen hahmon luona. Olihan tällä tää, on, textbookki. Kuule, lainataan sitä kirjaa hetken aikaa, mä pistän sen kuule tolle Hogille. Noin. Sitten kun mä otan sen täältä. Joo, löytyy. Mä pystyn katon lukemaan näitä tätä kirjan tekstiä kaikille ihmisille, niin. The LALR compiler is constructed by the following method. First, develop a rigorous elective grammar. If the elements have NP completeness, the crunchy factor can be ignored. Blah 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 blah. Kyllä. Toi on nimenomaan tuo käyttötarkoitus tälle kirjalle. Sillä nukutetaan ihmisiä. Eli tuolta saadaan noin hampaat tosta lainaan. Me ei kyllä hampaalla tehdä pitkä aikaa yhtään mitään, mutta otetaan nyt tässä kohtaa, kun tuli vastaan tulee sopivasti. Sitten voi tietenkin huuella tälle hevoselle, mutta se ei kyllä tästä enää herää. Se nukkuu nyt loppupeliin sitten tossa. Ikävää. Voinko me muuten tuon lasia ottaa? Eek. No okei, se ei halua sitä. Ei sitten. Katsotaan sitä. Jaha. Täällähän on. Nämä kaksospenskat. The question is, which one's stuffed and which one's the real McCoy? I assure you that we are both real, but we are neither one of us McCoys. We are Edisons, Ned and Jed. Who's who? Does it really matter? Even our dear father can't tell us apart. On sillä itse asiassa vähän vaikutustakin. One of us is left-handed, while the other is right. But ja taas sieltä tulee tuo left- ja right-handed juttu. Tiny scientific footsteps. Hold still, Jed! So, I'm almost too frightened to ask. Are you the marble delivery man? Or sitten voidaan taas vähän koijata. Model. Joo, mä oon malli. Anna ne dialogit nyt. I'm the model. Should I take my clothes off? I'm the model. Should I take my clothes off now? No. No, you most definitely should not. We couldn't get your body shape right anyway, unless we cemented two slabs of marble together. But then the statue would have a big seam in it. That's okay. It would have one anyway. Look, don't call us. We'll call you. Dang. Dang, kyllä. No entäs jos me väitetään, että mä oon delivery man. Okay, if I unload in here. No vastaan nyt. Actually, we are well supplied with medium, so thank you, no. This ain't medium, it's the extra large stuff. Please go away. We artists are very sensitive to your kind of people. What kind of people? Niggers. Big dumb people. Huh, tylyä. I'm no marble delivery man, but rock is my life. I'm sure that's terribly amusing. Where you're from?
Where exactly did you come from? The future. The future. Ja taas vähän aikaa juttu Venäjälle. Kind of spooky sounding, ain't it? Ooh, the future. I'm from the future. Look out. Gosh, it would be so nice if you weren't here anymore. Sorry, hope I haven't jostled you. Ja taas. Too late. Okei. Elikkä mä voisin kyllä jo tässä kohtaa ratkoa tämänkin puzzlen, koska siis ainoa mitä mun tarvitsisi tehdä, niin olisi vaihtaa tuon nuijan tilalle tää, mikä mulla on täällä, tää left-handed. Mut mä en tee sitä vielä, koska mä haluan näyttää, että mihin se vaikuttaa sitten, jos mä en sitä tee ja laaja. Mut tässä menee hetki aikaa vaan. Elikkä pystynkö mä puhumaan tällä? Wow, doesn't even blink. Please do not perturb my model. Joo, mä entäs tää carving? It's Ned or Jed's head. Joo, elikkä siis kyllä, ne tekee nyt toisistaan patsaata täällä tällä hetkellä. Mutta annetaan niitten puhastella aikansa täällä. Soon all the power of the heavens will be mine! All juu, juu. Mine! If only we had some nasty weather! No sä saat kuulla ihan hetken päästä sitä sun nasty weatheria. Menee vielä vaan hetki, että mä pääsen vaan tutkin tässä näitä paikkoja. Sitten Ullakolle. Joo, tässä mä luulen, että mä pystyn tämän puzzlen tekemään saman tien. Tässä oli semmonen, mitä mä en heti itse hoksannut silloin aikalla kerran, kun mä pelasin. Elikkä siis tässä on kaksi sänkyä. Very smart. Ja oliks tässä jotain muuta? No okei, se sanoo ihan identtisesti samalla lailla. Eli jos mä istun tähän, niin se heittää tommosen klankki äänen. Et okei, jos mä istun tähän, niin siitä lähtee tuonne vinkuva ääni ja toi kissa kiinnostuu heti musta. Mut sit se menee takas ton lelulua. Ja leluahan ei voi poimia tosta, koska... Jaip! Jaip! Kissa on äkäinen. Mutta ja alkuhan mä luulin, että tähän pitäisi tähän squeaky mattressiin, se kato identifioi sen sille, että tää tosiaan on vinkuva toi patja. Niin mä ajattelin pitkään, että tähän pitää tunkea jotain liimaa, että toi kissa jää kiinni, kun se kato käytössä tolleen. Oho. Ei, ei, ei. Piti toi... Vittu, tätä käyttää. Se kato, tulee tohon lähelle toi kissa tolleen. Mä ajattelin, että sen jäisi niinku pää tohon jumiin, sit mä voisin ottaa tohon hiiren, mutta... Ei, tässä on pikkasen toisenlainen juttu. Pick up squeaky matress. No, hetkinen, mitenhän tää nyt menikään? Ootas, kun mä mietin. Use Ned's... Ei, en mä halua siellä istua uudestaan. Käytännössä mun pitää vaan vaihtaa näitä sänkyjen paikkaa, mutta koitan miettiä, että jos mä sen teenkään. Pick up Ned's bed. Look at Ned's bed. No toi pitäis vaan pystyä siirtämään, mutta mä en nyt keksi, että onko tässä jotain, niin kuin, että... Mun mielestä mä en tarvitse tähän mitään esinettä. No kuule, ihan tähän pitäis saa. Very smart. Push, pull, pick up. Where am I gonna put it? Ei sillä, että mä olen mitään kiirettä tämän suhteen on sinänsä, koska siis toi lelua me ei tarvita pitkään aikaan. Tuon maalin me ei tässä voisi ottaa tosta, kun nyt hoksasit, sekin on täällä. Mutta hetkinen. Milläs perkeleenä mä nyt saankaan tämän vaihettua täältä? Nytte. Noin. Nyt pitäisi onnistua. Siitä lähtee. Sounds like the cat's caught a moose up there. Noin. Eli nyt on vaihdettu vaan patjojen paikkaa. Tääkin piti tehdä ihan vaan sen takia, että kato, tuolla kissalla kestää nyt pidempi matka tullut tonne patjan luo, ja mä ehdin tässä välissä sitten käydä tän lelun nappasen tästä näin. Eli se oli tämmönen huone. Periaatteessa voisin poistua täältä, niin mä aionkin tehdä, mutta en trapdoorin kautta vaan ikkunasta. Koska, no, miksi ei? Sehän on aika looginen ulostutumistapa. Toi tapa oli vähän kyseenalainen. Joo, vittu, kun... Aika monessa point and clickissä mulla on just ongelmana on yleensä ollutkin noi puzzlet, että niinku tietää mitä pitää tehdä, mutta sitten just sen jälkeenpäin kun muistas, että miten se tehtiin, kun välillä nämä komennot on niin hemmetin sekaavat. Kun toski piti nimenomaan ottaa tuossa quick mattress ja siinä kohtaa ottaa use. Koska jos saatat sitä sängystä sen use, niin sit se vaan istuu siihen.
Ja sitten siis, nythän mä pelaan tätä remasteriversiota, eli jos mä pelasin sitä alkuperäistä DOS-versiota, eli tämän näköistä mallia, koska tässä on nämä molemmat, niin mä voisin kuvitella, että mä olisin ihan vittu sekaisin näittenkin kanssa. Tämä olisi vielä vaikeampaa näillä, niin kuin, no, tyylillä. Toi jotenkin paljon kätsympää, kun se nyt antaa nämä kaikki vaihtoehdot niin kuin tälleen. Niin siinä on helpompaa tsekata sitten, että mitä tekee minkin kanssa. Putkitas. Bully things. Bully things. Okei, hyvä tietää. Täällä ei tosin tainnut tässä huoneessa tällä hahmolla olla yhtään mitään, eli mennäpäs tästä sitten eteenpäin. Kyllä, piippuunkin voi mennä. Niin paljon kauniimpi tuo orkkis. No eikä ole. Katsotaas uudestaan. Vähän levenneen näköinen kyllä tuo hahmo. En mä tiedä. Mut hei, täällä on nyt näitä muita heivoja hirveänä. John Hancock ja Thomas Jefferson, ja sitten jos mennään vähän tänne pidemmälle, niin täältä löytyy myös kuule George Washington. No jutellaan vaikka eka tälle Washingtonille. Excuse me. Jolla on muuten ihan helvetin hauska ääni. Yes, what can I do for you? Whoa, you're like George Washington. Very much like him according to my wife, Mrs. Washington. Whoa. Indeed. Weren't you president or something? Yes, I expect to be chosen president unanimously. I'm very well connected. Do you think I should be the ecology president or the education president? Depends on how many cherry trees you chop down. Okay. Well, I am quite the adept tree cutter. Men still tell tales of my youthful prowess. En tiedä, että onko George Washington oikeasti niin tosielämässä silloin aikanaan, kun se on elänyt, niin ollut joku kovakin puitteen hakkaaja. Kun tässä nyt viitataan tähän aika paljon nyt. No, would you give me a demonstration? Elikkä siihen cherry tree kaatamiseen. I don't see why I should. No, kuhan vittu ole vaan. No, mä voisin käydä tämän läpi nyt tässä, koska siis tästä tulee nyt kohta vihje, että mihin tällä cherry tree jutulla viitataan. Kato, jos mä kysyn siltä tämän, että I bet you've lost it, niin tulee tämmönen dialogi. You couldn't cut down a tree to save your grandmother. Lost it, have I? Why, I'd show you a thing or two if there were a cherry tree nearby. But as you can see, there isn't. I only cut down cherry trees. Family tradition, you understand. Cherries only. There's nothing out there but cedar and kumquats. No löytyy se yksi kumquattipuu. I don't know. Tehdään vaikka saman tien sitten tämäkin puzzle, kun mulla nyt on siihen kuitenkin tuo tarvittava esine. Eli mennään tuosta ovesta. Open. Joo, mene. Ja kato, nyt me ollaan taas täällä aulassa, eli me ollaan pyörähdetty tää koko rakennus läpi aika lailla. Etkä tässä ei ole enää paljon tällä hahmolla varsinaisesti tutkittavaa. Yksi huone tulla on tai alue, missä me ei ole vielä käyty, mutta kun nyt tässä tuli tää cherry tree homma puheeksi, niin käypä nyt täällä vielä mutka täällä, mistä me aloitettiin tää peli, koska tässä nyt pääsee sitten etenemään pikkasen. Eli mennään takas tänne outhouseihin. Ja täällä oli se yksi kuva, mikä tää nyt olikaan. Kumquat tree, joo. Tää puzzle on niin yksinkertainen, että me kun vittu otetaan ja maalataan nää hetelmät. Koska George ei muita puita suostu kaataa, niin nyt me feikataan, että toi olevina on cherry tree. Jumalauta. Ja sitten inniin takaisin tästä. Ja tälle vaunullekin me kohta tehdään asioita, mutta mun pitää hetki vielä pyöpäillä tällä sisällä, kun tässä menee tovi. Ja sitten takaisin tänne aulaa. Itse asiassa tuolle suggestion boxillekin me tehdään ihan kohta asioita, mutta nyt kun tää puutilanne on edennyt, niin puhutaanpa tälle uudestaan. Yes. Yes. No ennen kuin mä kysyn taas ton samaan tää äsken, niin mä käyn tämän mun dialogin läpi. As a matter of fact, I do make use of artificial teeth. I find them to be far superior to the ordinary enamel variety. Wow, what do you brush them with? I use a toothbrush, much like everyone else. And a bit of wood polish, of course. Doesn't that taste awful? Not if you take them out first. Aivan, elikkä tässäkin nyt niinku vihjeenä vaan, että tuolla ei ole siis aitoja hampaita tuolla George Washingtonilla jostain syystä. En tiedä, että oliko sekin joku juttu
itse tosielämän George Washingtonissa, että sillä oli tekohampaat, mutta siinä on yksi vihje taas lisää. Kohta me niin kun lähdetään niitäkin mettästelen tuolta, mutta käyväs taas läpi näitä juttuja. Is going to be bothered by a little thing like, oh, blast it. Okay. Well, what about termites? Hardly. Hardly. Where could I get some of those? Tekohampaita. They're rather expensive. Mine were custom made for me by my good friend Paul Revere. No, toi nyt menee vähän aihe ohi, mutta Didn't he ride a horse through town naked? I believe you have him confused with someone else. Mhm, selvä. What are you looking at out there? Kyllä tää nyt vielä toikin tosta. The future of our nation. Those outhouses? No. I was just admiring my reflection in the window. Striking, aren't I? Ei yhtään itse rakkaampi hiivo. Eli vei. Käyväs nyt läpi tää juttu uudestaan. Truths, eh? Joo. Edelleen kyseenalaistellaan ihan samalla lailla tätä, että en usko, että oot kaatanut yhtään. You nyt tää dialogi vaan käy vähän erilaiseksi tässä. Why, but as you can see, there... Oh, well, what do you know? There is a cherry tree out there. Sitten well, lähtee. Let's go chop the sucker down. Ja tällä on aika hauska vaikutus vaan. Nyt kun tuo puu on kaadettu tosta, niin sillä on vaikutus tänne tulevaisuuteen. Try to understand. I'm stuck in this... No, nyt sitä ei ole enää. Elikkä tällä tavoin saadaan tää kolmas hahmo käyttöön. Ei siinä mitään. Voila! You're quite a man. Yes, I know. Ja sitten voidaan jatkaa taas. Meillä nyt periaatteessa siis olisi vaihtoehtona, että me voidaan tällä naisellakin pelata, mutta jos me käydään tsekkaamassa, että mikä sillä on tilanne, niin no... Ei kyllä kauhean pitkälle päästä. Well, you must have done something or you wouldn't be here now, would you? You'd be out in the lobby with your tentacle owner, getting dressed up for the human show. Owner? No one owns me! Gosh, no owner, you say? Well, don't worry about it. I'm sure someone will come adopt you before we have to put you to sleep. Damn that, Dr. Fred. Hey, she knows the Edison family motto. Yes, elikkä... Maailma on pikkasen vinksalla verrattuna noihin kahteen muuhun ajanjaksoon, mitä tuossa on tällä tulevaisuudessa. Plus näähän on nämä samat heepot, mitä tuolla... No niin, no me ei olekaan sillä tuolla Bernardilla vielä pelattu, niin näitä kahta nyt ei sinänsä olla nähtykään siellä muolimassa, mutta... Tämä mies näyttää edelleen vähän tutulta. Plus tällä on ihan helvetin tyhjät jutut tälle naishahmolla Laverne nimeltä. Se on vähän tommonen... Astas kitsompi hahmo. Dr. Fred, is that you? What? You're nuts. There hasn't been a Fred in the Edison family for 200 years. The last Fred was such a shame to the whole family, not to mention the whole human race. Jos kato mietitään perspektiivistä, niin tai retrospektista, niin siis tätähän tilannetta ei tosiaan olisi tapahtunut, että nuo tentaklet olisi ottaneet maailman valtuun haltuun. Jos ei me oltaisi menty vähän sähläämään tulla aikaisemmin, mutta kysellään muuta vaan. Well, who are you then? I'm Zed Edison. Zed Edison. My wife Zedna, and my son Ved. Nice to meet you. Where am I? You're in the ancestral home of the once proud Edison family. We were once the masters of this house, just as humans were once the masters of Earth. Now we are the servants, the pets. And not very good at either one, I might add. Oh, get bent, you overdressed nightcrawler.
How do I get out of here? If I knew that, do you think I'd be here? No, no en minä tiedä, mitä te tykkäätte vapaa-ajalla tehdä. Noin kaksi ainakin pelaa korttia tossa nyt siihen malliin näissä niin kuin tohkeissa, että tiedä, vaikka täällä on joku teidän korttikerho meneillä. What's this about a human show? It's a degrading farce. That's what it is. These slimy tentacles put humans in humiliating little costumes, do sickening things to their hair, and then force them to parade their ridiculous talents in front of unqualified judges who are paid off weeks in advance. Tää kuulostaa Euroviisulta näin niinku ajankohtaan nähden. They said macrame wasn't a talent. Pointy-headed goons. I heard that. I heard that. Talking now. It's been a long day and I'm only... six. Human. Ah, human. No joo, sillä ei voi sen enempää jutella. Siinä oli aika lailla info, mutta siis joo, oli puhetta Human Showsta ja mehän otetaan ja kuule osallistutaan siihen kyllä sitten aikanaan kanssa. Entäs nämä kaksi, oliko näillä jotain asiaa? They're both cheating. Ne huijaa, no katsotaan. Talk to Weird Ed Addison. Not bother them, they're busy cheating. No okei, okay, hyvä tietää. Tämä vahvisti asian meille. Entäs jos mä alkoin ottaa kortin tosta? Hey, they can cheat, you can't. No, anteeksi. Sinänsä hauskaa, että näillä kortteilla ei tehdä ei vittu yhtään mitään. Että nää nyt vähän hämää tässä. Voisi luulla, että tässä niinku näillä olisi jotain käyttöäkin, kun tää on tämmönen objekti, jota voi tutkia. Plus tää on muuten hauska yksityiskohta kans tälle hahmolle. Siis mä peruutan sen verran, että jos mä vaihan tänne takaisin tälle Hoagille, niin jos mä tutkin jotain kohdetta, niin se antaa vaan ne kohteet ja asiat käyttöön, mitä sille pystyy tekemään. Että joko avaamaan, closeamaan. Ja niin poispäin, paitsi että eihän tätäkään kyllä avaamaan pysty, kun se on lukossa, mutta ei, niin kuin, se antaa vaan niitä komentoja, mitä pystyy esineelle tekemään. Mutta kun mä pelaan tällä hahmolla, tämä vittu antaa jokaiselle asialle nämä kaikki komennot, mitä on, eli mä voin yrittää avata Weird Red Editionia. Ikään kuin siinä on mitään järkeä, mä pystyn myös avaamaan kortin. Hey, tai yrittää ainakin. Niin kuin, en tiedä, jo, vähän tämmönen outo persoonan juttu tähänkin. Mä kokeillaan vaikka sulkeet Zetna Editionia. Se antaa noin samat jutut vaan joka asialle. Mut anyway, kokeillaanko paeta? Ovi on tuolla. Oho. Ei se oikein onnistukaan niin helposti. No, ei paljon näyttänyt piittavan tuosta. Elikkä me ollaan täällä vähän niinku jumissa, mutta vähän voidaan puhua tällekin heepolle. Juhu, Mr. Tentacle Guy. What? What? No kuule... Get me out of here! This is a violation of my rights. Rights? You're a human, you don't have any rights. Perkele. Ikävät on ajat. No, voidaan me feikata, että mun pitääpä mennä päästä vessaan. I have to go to the bathroom. Ha, that's a good one. Imagine a human using a bathroom. Come on, let's take a walk. No, ei ne voi vessaan päästä, mutta kyllä ne mut ulos päästä asioimaan. Okay, human, do your business. Elikkä meitä kyllä kohdellaan aika lailla niinku eläimiä tässä maailmassa tälleen. Et sinänsä tylyä, mutta tota... päästään vähän heepoille. Mä tykkään myös tosta hemmetin kävelyanimaatiosta, mikä tuolla hahmolla on. Vittu kävelee joka paikkaan nuo käet tolleen levällä. Mikä juttu se on? No, Chronotsoni löytyy aika nopeasti, se on täällä. Elikkä tälläkin hahmolla oikeastaan ainoa, mitä tälle tarvitsee tehdä, niin... tää pitäisi liittää niinku jatkojohto ja se jatkojohto tosta ikkunasta sisään ja sillä tää ikkuna sattuu kato sopivasti johtamaan paikkaan. I can see Dr. Fred's old lab and his generator is still there. Gee, I could really use that power, but I'll never get through this window. Et toi on vähän niinku tää meidän dilemma tässä. Mutta tota, koska me nyt ollaan tässä Chronotsonin lähellä, vaikka sitä ei ole mihinkään kytkettykään tässä vaiheessa, niin onneksi me sentään voidaan ottaa noita esineitä vastaan toiselta ihmisiltä. Eli tota, no, tällä on vaan skalppeli olemassa. Mä voisin periaatteessa antaa tämänkin jo eteenpäin, mutta ei vielä. Ei ole silleen kiirettä. Sen sijaan tältä näitä tavaroita, eli ootas. Mun pitää miettiä, että toi flyeri menee tota, tolle. Ja Bububikaan menee tolle. Mikäs tää letter oli? No sen se peet kuulee ihan itsellesi. Samoin tuossa Swiss Bank Bookki. Dime. No senkin sä saat pitää itsellä. Eli oikeastaan tolle naiselle me haluttiin vaan nyt tässä kohtaa tuupata vaan toi Bububikaani. Mutta tota, siellä ei oikein hirveänä pysty vielä tässä kohtaa tekemään. Ja mä en halua tälle Bernardilla vielä lähteä tutkien paikkoja. Niin mä nyt vielä hetken aikaa vielä seipoilla ja seikkailen kuule tällä jampulla. Meanwhilst. Those
founding fathers are driving me nuts. Flag design changes every 5 minutes. Well, as soon as I'm done with this, I'm making them a flag, ready or not. All right. Ja sitten mennään takaisin sinne sisälle. Siellä oli niitä muita henkilöitä, joiden kanssa meillä on vielä puhuttu tällä jäipolla, että siinä nyt menee aikaa jonkun aikaa vielä. Ja sitten tuosta ovesta sisään. Ja takas tonne. Näittäis mä voisin tässä kohtaa tehdä, ei tehdä vielä. Jutella aikaa näille muutamille heipolle tässä. Otetaan vaikka sinut siitä kuule. Thomas Jefferson. If I had a nickel for every time I've seen that face. Haha, hey, it's funny because... Hey, Spiffy, my name's Hoagie. Well, how quaint. I am, of course, Thomas Jefferson, noted scholar, musician, horseman, student of the sciences, member of the bar. Oh, sure, I've heard of you, dude. Onkohan toi vitsi lähinnä siinä äskeisessä jutussa, että kun ton pärstä on nimenomaan nikkelissä kolikossa meinaa. Mutta joo. Mitäs mä kysyisin tältä? No, joo. Thomas, my name is Thomas, and this ja minä puhun tälleen. Is a time capsule filled with remembrances of our time to be revealed 400 years hence. En tiedä. Tulla tommonen, just tommonen kliseinen, tommonen rrrr ääni. Just semmonen, jos mä esitän jotain vähän yksinkertaisempaa henkilöä, niin minä puhuisin varmaan tälleen. Olenhan sentään Tapio. Tapiolla on pullat hyvin uunissa. So how's the time capsule going? I'm sorry to say that except for my log, we haven't got a thing. No mulla itse on jotain, mitä sinne voi nyt jo laittaa, mutta käypäpäs nää dialogit läpi eka. What are you guys doing in here? We're writing the Constitution for the United States. Right now it's just a Constitution, I'm afraid. We hit a slight creative block right after the preamble. That's why we put up a suggestion box over there. Has anyone ever told you you're a very snappy dresser? Why, yes. I studied at Virginia Cotton Technical, where I majored in color theory. I was captain of the varsity cravat team. Those are impressive credentials, Tom. Thomas. Tämän ajan ongelma on siinä, että se on hieman tosikko. Ei ymmärrä, että lempinimiäkin voi keksiä ihmiselle. Thomas. Haluan tarkistaa, että mikä on toi... tilanne tuolla lätkäpelillä varsin. Joku kyllä chatissa varmaan mainitsi siitä, mä vaan pistin, tai mulla pisti silmään toi Joatsin kommentti, että Suomi johtaa 2-0, että pitääkö se muka paikkaansa. No kyllä, täällä jo 2-0 näyttäisi olevan Ilta-Sanomia etusivulla tilanne, että ei valehdella. Hyvää työtä. Hyvää työtä, sanoisi Thomas. Joo. Loved your work on the Declaration of Independence. Ah, thank you. What was your favorite part? No minäpä valehtelen sinulle jotain. Like the we the people part. That's not in the Declaration of... Say, that's not bad. Maybe we can use it. Well, late, dude. What? What's going to happen later? Come on, you have to tell me. I don't get it. Anyway, tolle aikakapseliin tungetaan kuule tämä viinipullo. Thank you. This is exactly the sort of thing I need for the time capsule. I'll bury it tonight and it won't be seen for hundreds of years. Future generations are in your debt. Whoa. Toi on sinänsä vähän hassu, että siis sen verran spoilaan tässä kohtaa, että tuo time-kapsule otetaan käyttöön sitten tuolla tulevaisuudessa, missä nainen paapoilee tällä hetkellä, niin siis ei sitä mihinkään on kyllä haudattu siellä, että se on ihan kuule hyllyllä vaan niin kuin huoneessa, että mitä vittua se on, niin en tiedä. Osaa oikein tuo pelikään päättää asioita. Sitten jutellaan vielä tälle. Yo! Yo! What's up, you cold? Cold? I'm freezing. Why don't you build a fire? Niin saakeli. Well, I keep asking Jefferson to build a fire, but he won't. Says he needs the log for posterity and won't part with it. Vittu mikä ääliä. He's going to give the log to starving children? I don't get any respect around here. Why, I bet if George I spent the winter in Valley Forge, Washington was cold, we'd get some heat in here. Ja siinä oli vihje taas.
että mitä pitää tehdä kohtapuoliin. Ja se liittyy niihin hänen hampaisiinsa nimenomaan, mutta katsotaan siitä kohta hetkisen päästä. Shouldn't you guys be working instead of... Shouldn't you guys be working instead of just sitting there? Writer's block. We can't think of any amendments or anything, so we put a suggestion box over there. I don't suppose you have any brilliant ideas. No itse asiassa multa löytyy jotain, mitä mä tungen ihan justiinsa tonne boksiin, mutta käväs nää dialogit taas läpi. What about free sandwiches for all roadies? No, there's no such thing as... Don't say it, dude. I've heard it before. Okay, selvä. How come you sign your name so big? Astigmatism. Okay, hyvä tietää. You have like a childhood complex? All right. The truth is that a friend once told me that women go crazy over guys with a big signature. Awesome blanket there, dude. Thank you. It was given to me by my dear old colorblind Aunt Hattie. No se ei kuule kiinnosta mua yhtään. Mutta me toi sun blanketti kyllä jossain kohtaa halutaan käyttää, ettei sen puolelle. Siihen nyt tosi menee vielä aikaa, mutta nyt kun ton suggestion boxin sai... Ja mainittiin, niin tungetaan kuule tämä flyeri tänne. Sattumaako, että siinä oli George-nimi, näin henkilö mainittu tuossa viestissä. Boy, it's sure quiet in here. I wonder if there might be any ideas worth discussing in the suggestion box. Maybe somebody should take a look. Somebody, kuten vaikka George. I have an idea. Does it have anything to do with starting a fire? No. I was thinking it's about time we open the suggestion box. Don't you agree? Sure, George, if you say so. Now, yes, I don't have any idea where I get that idea. Excellent. Ikään kuin joku olisi maininut sen ääneen, että katsotaan ideoita. No one of any importance has been here all day. What could be in the suggestion box? Perhaps he intends to suggest something himself. No niin. Katota. Here's a suggestion. It says, George says that every American should have a vacuum cleaner in their basement. What do you think, gentlemen? No kun se on Georgein ehdottama juttu, niin tottahan toki. Your name's on it. I'm sure you must have a good reason for suggesting it. Yes. No totta kaihan minulla on. I don't quite... Well, I'm sure I had a reason for it. If there are no objections, we shall add it to the Constitution immediately. Käännäkö kelloja? En. Good. And so puhelimen kello riittää. Sitten tulee tää itse hieno läppä tässä. What's a vacuum cleaner? Hyvä laittaa tommonen niinku tonne laki, että niinku jokaisella tulee olla imuri omassa kellarissaan, kun kukaan ei tiedä tuolla ajankohdassa, että mikä vittu on imuri. Mut nyt meillä on tuolla tulevaisuudessa sitten imuri jemmattuna, että se on hyvä tässä kohtaa hoitoja pois. No näitten kanssa mulla ei nyt tähän hätää oo muuta, mutta täällä on vielä yksi paikka, missä me ollaan vielä käyty, elikkä ovi. Aha, okei. Okay. No, saisiko se auki? Ai okei, okay, se oli tämmönen, että sinne vaan mennään sisälle. Eikä meinata. Sitten, noin. Tältä otetaan kuule spagettia. Et syyä vaan, paitsi ettei tämä syö sitä. Ja kato, öljy löytyy. Helvetin hieno juttu. Hetkinen. Tätäkin me joudutaan käyttämään. Mä en ole muuten tätä ominaisuutta käyttänyt tässä vielä ollenkaan. Elikkä mä pystyn ylänuotana painamalla ja pitämällä pohjassa niin highlightaamaan kaikista kaikki kohteet, mitä niin jokaisessa huoneessa on. Että tätähän nyt ei siinä alkuperäisessä DOS-versiossa ole. Ja mikä varmasti helpottaa jonkun verran pelin pelaamista, mutta mä nyt en sitä tässä tarvitse sinänsä. Mä en tässä silloinkin, kun mä tän nyt ekaa kertaa vetäisin läpi, niin aloin käyttää totakin enemmän vasta niin jossain ehkä puolisen välin peliä, kun mä aloin tarkistella, että oliko muuta jäänyt jotakin sitä tsekkaamatta. Ja en ainakaan muista, että olisi ollut mitään kauhean oleellista, mitä en osoittanut ja huomioinut. Et sillä aika hyvin tässä kaikki nämä kohteet on esillä. Tää ei ole semmonen point and click, että olisi niinku pikselin tarkkaa klikkaamista tai ajoittamista. Et siinä mielessä tää on kuitenkin tosi easy. Mutta täältä löytyy vielä brush. Eli nyt meillä on kaikki kamat, mitä me tarvitaan siivoamiseen, kuule. Tässä ne voisikin miksata kondiksi, eli katsotaas. Niin, no ja toi paketti tarvitaan, että me käytetään se tohon nyt.
Noin. Nyt meillä on ämpärillinen vettä, ja taas, hetkinen, tuolla on tuo saippu. The water's all sudsy now. Sudsy, chatsy, sutsi, satsa. Nothing to clean in here. Okay, hyvä. Katsotaanpa, jos mä tungen... I'll use the chronojohn. No käytäpä kuule chronojohnia. Hieno homma. Onks sulla se spagetti nyt? On. Vetsoki noodles. Joo. Ei siinä mitään. Niin ne saa ollakin. Ja nyt kun me esineiden osalta ollaan tässä kikkailemassa, niin otetaan ja tungetaan toi hiirikin tolle naikkoselle, koska se tulee niitä tartteja. Plus sä tartteet noin hampaatkin, by the way. Onks tässä vielä jotain, mitä toi tarttee? Ei. Ei tässäkään openeri tarttee kanssa. Me ei tehdä tällä oikeastaan mitään sitä. Ai niin, mulla on tää textbookkikin. Mä voisin kai katsoa, että mitä noi viereisen huoneen heivot reagoi tohon, jos mä käyn lukemassa tylsää tekstiä niille. Elikkä kokeillaan. Kaikilla on yleensä aika lailla samanlainen reaktio, mutta aina otetaan kiva testata. Although limited to a low pressure sub-zero nitrogen free environment, the flux induction circuit can still be quite useful. Stop that! It's so cold in here that I'm afraid if I fall asleep, I'll wake up as an ice cube in somebody's drink. No huhhuh, joo on fantasiat sullakin. Mitäs tämä meidän Tapio, eiku Toomas tuota noin tuumiin, jos minä sille luen vähän tekstiä? Thermodynamic flux induction circuit design is perhaps the most fascinating branch of practical electrical theory. Please stop, you're making me quite drowsy. Vai niin? Ja sitten George vielä. Eiku, perkele. Klikkasin vähän menemään omiani. Excuse sinä me. Siinä. Yes. When induction elements have NP completeness, the crunchy factor can be ignored. Stop reading that horrible book. It's hard enough to stay awake through this blasted meeting as it is. Vai niin. No se tuli ainakin suoraan tuo mielipide. Eli, no joo. Käydään nyt pesemässä sitä vaunua. Eikö eipäs käydäkään vielä. No mä voisin kyllä mennä valmiiksi sinne paikan päälle, mutta niinku... Me ei tehdä vielä sitä itse toimintoa tässä, koska mä haluan taas niinku demonstroida lähinnä sitä, että mistä sen vihjeen saa ylipäätään, että toi pitäisi pestä tuo vaunu ja että mitä se aiheuttaa. Mutta ollaan tässä hollilla, kun tällainen hahmolla nyt ei oikeastaan muuta tässä, mitä tarttis. Et se oikeastaan tässä. Mä ajattelin, että voisin ton kirjan taas palauttaa tolle, mikään tämä sen pöllinkin. Elikkä nyt pitäis sitten hetken aikaa varmaan kikkailla menemään tällä Burnoutilla valitettavasti. Se on mun mielestä näistä hahmosta kaikista tylsi. Oliko sillä jotain asiaa, mitä pitäisi jutella? Hey, Dr. Fred! We have to do something! Niin! What do you suggest, college boy? No diamond for the central unit! No power for the chronojohns! A mutant monster of my own creation, roaming the countryside, taking over the world! No eläpä nyt paikoin. Day for mad science! Why can't we just fix the time machine? It needs a whole new diamond. Now where am I going to get the money? Bake sale. How much could it possibly cost? $2 million! So, you got money, don't you? Well, I didn't get all the money I expected from that TV show about us. We had to rent out our mansion as a hotel just to make ends meet. If only I had signed that contract in time. What contract? Tuossa taisi olla vähän viitettä tuohon Maniac Mansionin puoleen, että... possessed by a meteor from outer space. Kuoli puhetta TV-showsta. To make a show about us, but they didn't pay us anything. All we got was a cut of the video game. Wow, that thing made millions. Yes, I forgot to sign the royalty contract in time, though. I still have it in my safe upstairs. Let's go get the contract out of the safe and sign it. I forgot the combination. No totta kai. That's so stupid, Dr. Fred. I know. It gives my enormous brain nightmares. Every night I dream about opening the safe, but I find something horrible inside and slam it shut. Over and over again, night after night. Is that why you drink so much coffee? I haven't slept in 2 years. No siinähän oli vähän
tietoa. Elikkä nyt me tiedetään, että mitä meillä olisi siellä kassakaapin takana, mikä peli alussa nähtiin. Me tiedetään, että miten me saataisiin se aukikin. Elikkä toi nyt käytännössä paljasti sen, että hän näkee painajaisia siitä. Elikkä me pitäisi saada tämä äijä nukkumaan, mutta se juo tuota kahvia koko ajan. Mutta joo, siinä oli vähän nieltävää. Katsotaas, you're going to get really chafed hands. You're going to get really chafed hands doing that. Niin. Sorry, coffee jitters. Maybe you should switch to decaf. No, then I'd fall asleep and the dreams would come. No tossa saatiin selville, että miten me saatais toi ehkä mahdollisesti nukkumaan. Mutta tota, se ei voidaan pohtia myöhemmin. How's the mad scientist biz? How's the mad scientist biz? Not too lucrative lately. We're living mostly on the income from renting out our mansion. That and Edna's tips from her exotic dancing. Well, selvä. Gotta go save the world. Good luck! Tän allalla ei mun muistakseni ole mitään muuta kauhean oleellista. Ainakaan niinku esineiden osalta, elikkä mennään vaan takas ylös sitten. Nyt lähdetään seikkailemaan kuule tällä jätkällä, kun täällä on sitten taas ihan eri meininki täällä hotellissa nyt tämän tyypin kanssa, jos täällä lähtee näitä paikkoja tutkiin tarkemmin. Mietin, että kumpaankohan suuntaan mä nyt lähtisin. Mä tää tee sille, että mä menen tätä kautta nyt. Tehdään tää kierros niinku toistepäin, paitsi että hetkenä mä voisin kokeilla tsekata ja pääseekö mä ulos tästä. Vai yes I do. Täällä nyt ei sinänsä ihan hirveänä nähtävää vielä, mutta kävän nyt tuolla pihalla, kun no, okei, täällä on taas tämmönen muumio, jolle voitais jutella, mutta dialogi menee vähintään yhtä mielenkiintoisesti, hey, kun se meni tuolla Hoagien kanssakin, sen muumion kanssa. Tällekin voidaan tilittää oh, asioita. I haven't seen you since I was here 5 years ago. Maniac Mansion viitteitä. You haven't changed a whole lot. En tiedä, tällä pelillä on joku vähän hassu juttu, että se tykkää näitä tilanteita. You know, I bet you'd really like my friend Hoki. Luoda näitä tilanteita, että voi jutella henkilölle tai kohteelle, joka ei puhu takaisin. He's a roadie for a heavy metal band. Ja nämä ei niinku dialogit vie yhtään mihinkään. I wish I had as little on my mind as you do. I mean, my best friends are stranded in time. I hope they're able to get power to their Johns. Well, I'd best be on about saving the world. Se on hyvä, että sä itekin tajuu, että no, tää nyt ihan oikein johda mihinkään. Parempi jatkaa matkaa. Ja matka meillä jatkuukin kuule tänne pihalle. Tänne. Jaa, okei. Okay. Rash of cow tipping baffles police. Triangular man spotted at scene. Elikkä siellä toi tentakle seikkaalle nyt. Tässä modernissa ajassa niin tulee näitä uutislehtosia aina vähän väliä, että miten toi tentaklen maailmanpelastus, kun toi maailman tuhoamisoperaatio etenee. Vähän värppäin meni nyt tossa termi, mutta no, täällä on tämmönen äijä. Man in ski mask. Kappi, me voidaan sille jutella. Hi. Don't sneak up on me like that. What are you up to? I locked my keys in the car. If you're locked out, why break into the trunk? I have a spare set of keys in there. I don't see your keys in the car. Actually, I lost them somewhere. Nice crowbar. Ihan on naivi tämä meidän hahmo. Don't even think about asking to use it. I need it. Don't even think about asking to use it. I need it. No, minäkin tarttisin sitä, mutta mun pitää vaan keksiä sulla jotain tuo tilalle ilmeisesti. Mutta no, puhutaanpa sitä myöhemmin. Se syy, yeah, minkä takia mä nyt tähän pihalle halusin tulla, niin lähinnä tämän takia, että jos me tutkitaan tämä windshield, niin tämä pelihahmo kertoo kuule tämmöisen vinkin tähän kohtaan. Someone wrote, wash me in the dust. Some people think that washing one's vehicle will make it rain. Oh? Uh-huh. How about that? Ei ollut muuta syytä. Voidaan mennä takaisin sisälle. Ja halusin käydä ton dialogin ihan vaan sen takia, että tossa oli niinku nyt toi pelin oma vihje sitä varten, että mitä tota noin tarvitsee tehdä, että saadaan mukaan sadetta aikaiseksi. Ja kun tuolla aikaisemmassa sillä menneisyydessä, niin Ben Franklinilla oli se sadetilanne täällä. Tässä on veikul. Meillä on ämpärillinen vettä täällä. Eli jos mä otan tän brassin ja yhdistän sen tonne, niin sitten tämä äijä kuule alkaa tässä vähän hinkkaamaan tälleen. Dum-di-dum.
Ja sehän ajattaa sen, että tänne tulee myrsky. Ihan niinku tuo Bernardi kuule olesti. Looks like a big storm. See, this is why I never wash my car. Totta kai. Sieltä tulee itse Franklinin Benikin. Hey, Ben. Oh, it's you. Yeah. Where are you going? What about your experiment? Even science sometimes gets cold on account of rain, my boy. But my how boy? Are you ever gonna get lightning if you're not gonna stand out in a storm? To be frank, which I am, I don't know. The science of electrodynamics, much like your mind apparently, is still in a state of relative infancy. Back to the drawing board, I say. What the hell is that? What a genius. Noin. Saatiin sitä sadetta aikaiseksi, mutta sitten me tarvitaan... No, että jos me voidaan kyllä tehdäkin tämä juttu saman tien. Mennäänpä sen perässä sinne sen toimistoon. Eli tuonne ylös. Ja sitten se sen toimisto oli tämä viimeinen huone tällä käytävällä. Pysyisimme siihen. Ja otetaan open door. Ja sitten sisään saman tien. Siinä se kuule ähertää menemään. Looks like my kind of guy. Hi. Okay. Sorry, can't talk. Busy making history. Jaa. No tota, jos mä koetaan antaa sulle jotain esineitä. Brushia. I don't wanna. No ei se halua, okei. Okay. Ups, left-handed hammer. I don't wanna. Ei se halua sitäkään. No kun siis vinkkinä sanoi, että se pitäisi tää lapkootti antaa tolle Franklinille, mutta... Mä en tiedä, haluanko mä antaa sitä tässä suoraan. No kai mä voin tehdä sen saman tien ihan I got something good for you, mister. Mister. Mr. Brainstorm? Yes, hand it over. Kun tässä hypii vähän asiat edelle. Doesn't this belong to somebody? Yeah, Red Edison. Ah. I'm sorry, but the man has no vision. A lightweight, durable fabric like this going to waste down in his basement. When I'm done with it, it will fly. Eureka! The all-season Francocopter, ready to make history! Tämä nyt etenee vähän liiankin eteenpäin tässä kohtaa, mutta... No, there's no fuse! So, what do I light? For the last time, you're not going to light anything! You just push it! The whole time? How am I going to get up that high? Listen, just wait for me to say the word now. Then push the kite into the air, all right? Tässä ruvetaan nyt tekemään pikkasen kokeita. Ei tosin tässä kohtaa kauheasti hyötyä, koska meillä ei ole sitä tavaraa, mitä tänne taskuun voi laittaa, mutta no... Noudatetaan nyt tuota äijän komentoa, eli otetaan pussikomento tossa, kun se huuti tolleen. Niin se lähti tuonne ilmaan lentelemään, mutta tässä käy nyt tällä lailla. Look at her go! Now all we need is a little... Ai! Joo, tilanne jatkuu. So what happened after I fainted? Well, after the lightning hit the kite, it came crashing down on your head. The lightning? No, the kite. Drat! What do you think we should do? Jännätsi kysyy mulla tota, mutta siis me voitais kokeilla uudestaan. Mutta siitä ei oikein mitään hyötyä tässä kohtaa. Me tarvitaan tonne yksi esine sitten tonne sisälle, että siinä nyt kestää aika vitun pitkään ennen kuin me saadaan toi homma tehtyä. Tää on niinku tyyliin viimeisiä asioita, mitä tässä pelissä tarvitsee tehdä tällä hahmolla. I'd like to go back to my lab and consider the situation. Joten vetäydytään tässä kohtaa. Sounds like something I would say. Noin. Että ei piitata tuosta nyt sen enempää. Mennään takas tonne sisälle nyt tästä vaan. Annettiin kuitenkin tuo takki tolle, jotta se saa tuosta leijasta tehtyä tommosen, että se kestää sitä sadetta. Että on sitten tuokin tilanne edennyt vähän eteenpäin. Mä voisin nyt tässä seuraavaksi mietin, että mitäs mä tekisin seuraavaksi oikeastaan tässä kohtaa. No sillä Bernardilla pitää varmaan seikkailla kans. Mä voisin tässä nyt, kun mä oon tässä matkalla menossa tänne, niin mä voisin poiketa sen verran tässä, että mä menen kuule tänne takas. Tänne ompeluhuoneeseen, oottelen tässä. Pelataankin hetki aikaa tällä naisella, eli täältä. Tää nyt oli tää tilanne täällä, että tää on täällä etupihalla vielä.
Täällä nyt ei tarvitse tän enempää tehdä, mutta mennään kuule sisälle nyt ihan normaalisti vaan. Juhuu, Mr. Tentacle Guy! It's about time. Ollaan käyty ns. Pissalla nyt. Mutta meillähän kuule on muitakin hienoja syitä, mitä me keksitään tässä kuule. Elikkä tuo Tentacle Guard. Juhuu, Mr. Tentacle Guy! What? Just kun päästiin käymään kuule bathroomissa, niin nyt kuule feikataan, että meillä on mukaan huono olla. I don't feel so good. I think I'm going to throw up all over. Uh-oh. Time to visit Dr. Tentacle. Käydään vähän lääkärin puheella. Well, well, what have we here? I feel pukey. Indeed. All right, now hold still. Are you gonna use your scalpel? No, of course not. Darn. Do you want to use mine? No. Sillä on se oma hemmetin skalppeli tulla inventorissa vielä. What? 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 Just as I suspected. What? There's nothing wrong with you, human. Darn. What a letdown. Well, I'm late for the show. I'll send your keeper back for you. Oh. Sit. Stay. Good boy. Noin. Elikkä hassusti päästään tästä pööpöilemään kanssa eteenpäin nyt hetken aikaa. Voidaan tutkia tästä tämmönen. No, toi kuulostaa vähän ikävältä. Voinko mä ottaa mukaan tätä? Oh, I've got plenty of those at home. No en tiedä mitä sä kotona teet Human Chartilla, mutta okei, kiva, että sua kiinnostaa ihmisen biologia. I still don't understand how they can eat through a sucker. No se ei oo varsinaisesti meidän ongelma, mutta tämä me saadaan otettua kuule mukaan tosta. Ja kun se on nyt otettu tosta, niin voidaan edetä kuule yksi askel eteenpäin tässä, eli annetaan tolle. Voi vittu sun kanssa. Eli okei, meidän pitää sitten varmaan päästä sinne etupihalle takaisin, kun tää on vähän tämmönen, että se osaa jostain syystä nyt täältä näitä siirtää näitä esineitä. Sille kyllä saa siirrettyä kaikki mahdolliset, mutta en tiedä. Mä en oo ihan varma, mikä tähän asiaan vaikuttaa. Koska sitten myöhemmin pelissä niin se on ihan sama, missä sä liikut tällä naisella, niin sä kyllä saat noin esine tungetoiminen vaan. Mutta no, ei mitään. Tutkitaan sitten lisää. Oliko tässä jotain? Täällä ei muistaakseni ihan hirveesti niinku esineitä ole poimittavaksi nyt, mutta me voitais jutella kyllä näitten kanssa. Täällä on näköjään katoa muitakin ihmisiä oottamassa, että pääsee kilpailemaan sinne Human Showhun. My, how humanity has advanced in the last 200 years. No katsotaan. Hi, my name's Laverne, I'm a sophomore. My name's Harold, I'm a thoroughbred. That's quite a tutu you've got there. Thank you. My owner paid quite a lot of money for it. My owner buys me anything I want. Where is your owner? He's not here right now. But he would be if he in any way possibly could. His bus broke down in Pittsburgh, so he stuck there with the other owners. This is the first show I've ever done. Alone. Eli joo, se on huottamassa osaa. Is your hair naturally blue? Natural? Oh gosh, this took several very expensive sessions at a posh grooming salon. I've got the hair competition in the bag. Alright. Elikkä tossa nyt ei varmasti mitään vihjeitä on nyt tullut kyllä hirveänä, mutta tästä voi tulla ongelma tästä henkilöstä vielä, jos me oikeesti johonkin kilpailu otetaan osaa, mutta no. What are you guys waiting for? We're all waiting for the human show to begin, of course. If your owner is going to enter you, they'd better get you some name tags quick. But then okay, tossa oli pieni vihje. My owner says I'm going to win. I'm the most beautiful human there is. Elikkä jos me halutaan kilpailuottaa osaa, niin name tagi tarvitaan. Well then, good luck. Who needs luck when you've got beauty?
Sen mä sanon, että tässä on vähän hassu mun mielestä tämä, että jos mä koitan käyttää skalppelia syystä tai toisesta tähän Haroldiin, niin tää naisen kommentti on vähän kummallinen. Not a bad idea, but this isn't a good place to cause a scene. Siis mitä? Haluatko sä, että mä puukotan tää oikeesti vai what? Not a good place to cause a scene. Voin sen verran spoilata, että tota skalppelia ei käytetä tohon heepoon. Jos mä koitan käyttää näihin kahteen, niin se sanoo sitten, että... That might get a rise out of them, but I don't want to attract too much attention. Eli näin niin kuin pitää jotain tehdä, mutta ei täällä. Käytännössä. No itse asiassa ei näille kaille tarvitse, mutta tälle Haroldille pitää kyllä tehdä, mutta se on sitten myöhemmän ajan juttu ja se. Ja jos mä tästä koitan edetä tänne liian eteenpäin, niin tämä kuule suuttuu mulle ja heittää mutta kas tonne vankilaan, mistä mä pakeninkin, mutta... Mennään tutkimaan näitä muita alueita vielä, mitä tässä on. Kun tästä pääsee kuitenkin pariin paikkaa vielä. En kai tosin muista, että oliko täällä tosiaan mitään esineitä, mutta tota... No, käy vaikka täällä yllällä. Tästä pääsee kato sinne savupiippuun. Eli tänne. Aivan joo, mä tarvitsen tohon muuten crankin tähän boksiin, että mä saan tota lippua liikuteltua. Se on tää ihan hyvä juttu tsekata. Näistä ikkunasta ei voi kulkia. Looks like they're getting ready for some kind of show or something. Ja tästä taisi tulla sama juttu. Looks like they're getting ready for some kind of show or something. Ja jos me koitetaan tästä ängetä sisälle, niin katsotaas. Ai, ei mitään. Okay. There's no way to open it. Why would I want to get through there anyway? It's a two-story drop to the showroom floor. Joo, siinä on pikkasen korkeutta. Ehkä me ei sitten haluta siitä tunkea kuin kuule mennä. Eikä meidän tarvitsekaan onneksi. Mikrokuitukirahvi. What? Kato, sielläkin olisi tentakle, mutta me ei sille sattuneesta syystä voi vielä jutella, koska me olemme ihminen. Ihmiset heitetään vankilaan. Ja sitten tänne oveen voi mennä. Ai niin joo. Yritän jostain sitä aina aukkoa noita manuaalisesti noita ovia, mutta ei tarvitse. Ei täällä kätteen kauheasti olla mitään poimittavaa. Täällä on tämmönen recyclatron, jolla mä en tiedä tekeekö tälläkään niinku yhtään mitään. We may be oppressive and power mad, but at least the tentacles recycle stuff. Sinne kyllä voi koittaa heitellä kaiken näköistä, mutta se sanoo kaikesta vaan aina. That might be useful. Eli ei me varmasti hävitetä mitään. Mä yhden esineen on keksinyt, että mitä tonne voi tunkia. Mut siitä ei kyllä saa mitään takaisin, että mä en tiedä ihan tarkkaan, että mikä ton pointti on. Ja sitten täällä on mikroaaltouuni. It has three settings. Cook, jet defrost, and mutilate beyond recognition. Ja noin mikroaaltouunitkin on viitteitä tohon... Maniac Mansion, niin siinähän on se klassinen kohta, missä pystyy mikroaaltouunissa ton hamsterin tappamaan. Just for shits and giggles. Oliks täällä muuten mitään? Katsotaas kabinetti. It's a storage cabinet. Joo, avaa. Se on tyhjä. Entäs tää kuivaaja? No on tyhjä sekin. Tota kuivaajaa me... Anteeks. Tota kuivaajaa me kyllä tarvitaan myöhemmin, mutta... Ei täällä nyt näköjään ollutkaan mitään esineet tässä puomittavaksi asti, ja tässä ei nyt muuta pysty tutkimaankaan tässä alueella. Elikkä tota, jos me halutaan takaisin sinne etupihalle, niin meidän pitää mennä totonaan takaisin sinne meidän vankilaan, ja kappas vaan tässä ovi. Käydään vaikka tätä kautta sitten. Hey, how'd you get out? Get back in here! Ei niinku välitä yhtään, vaikka mä ehkä käy vähän pöypöilen tuolla. I wish Dr. Tentacle would stop losing patience. Sellaista sattuu. Onko tää se uudelleenjulkaisu? On. Kyllä vain. No, me halutaan nyt toi dumpata tolle yhdelle, eli me pitää nyt sitten kuitenkin mennä sinne etupihalle vielä hengaalle. Mr. Tentacle Guy. What? What? I have to go to the bathroom. Oh, alright. Kovio asiaa mulla koko ajan. Pissalle. Ei yhtään ihmettele edes niinku näin, että miksi mä koko ajan haluan tänne ulos ja sisään ja näin poispäin ees takas. No, ei se mitään. Nyt me ollaan ainakin sentään samassa tilassa taas tämän hemmetin pytyyn kanssa, elikkä pitäisikö nyt onnistua jopa kuule? Noin. Nythän se menee kuule. Ja katsotaas, no muut esineet, no jos mä taas skalppeli voisin heivata helvettiin. Joo. Sitten pitää antaa tuolle Bernardille. Elikkäs... Katsotaan.
Jos mä otan vaikka tästä tämän, kun mä nyt ollaan täällä sopivasti, niin tämä tentakle-chartti toimii nyt niin kuin tälle lippuideana, eli... I'd rather not. Ai, okei, se olikin väärä kohde. No sit mä käytetään se tuolle patterssiin. Noin. Ja tällä on tämä vaikutus, että tulevaisuuden lippu on sitten tämän näköinen kapistus. Elikkä tää asia on hoidettu täältä, niin voidaan täältäkin poistua. Seuraava asia, niin mennäänpä sitten vaikka sinne, missä ne kaksoset oli täällä. Kun se on sitten avonttia radalla semmonen asia, mitä pitää hoitaa pikapuoliin. Eli jätetään tää hengalle tähän ja otetaan sitten Bernard. Kun täällä nyt on aika paljonkin tässä tätä tutkittavaa täällä. Mutta mennään vaikka tänne. Ja täällä meillä on tämmönen Ouzo the Clowni muun muassa. I've never gotten over my childhood fear of Ouzo. No nyt sulla on kuule siihen chanssi. Otahan kuule ja lyö sitä. No on kyllä aika onneton tämä meidän haapo. Clown. Heepo. Voiko sillä lukea tekstiä? The... Mä en tässä ollut kokeillut tätä aikaisemmin. Some people have no appreciation of the finer things. Tää pelle vaan ounaa tän meidän äijä, ei se mitään. Me ounataan kuule takaisin. Nyt. Noin. Siinä oli kuule ihan... The voice of Ouzo in a box. Toi mitä piti tehdäkin. Mutta nyt jos tätä jää tutkimaan, niin... Maybe I got a little carried away. Tää tulee vähän katumaan päälle. It's bad enough to carry the weight of his death on my conscience. Sellainen äijä. Otetaan ja tutkitaan tätäkin. Air conditioning, I guess. Let's pick it up. No, se on auki. Me tarvitaan sitä kohta ihan hetken päästä, mutta tässä oottelee tämmönen jakko. Hey, boy, you missed the party! You and the clown were having a party? No, no, last night! At the Novelty Good Salesman's Convention! I tell you, we Novelty Good Salesmen know how to have a good time! Is that so? Nice cigars. Nice? These babies are practically exploding with tobacco goodness. Don't want a cigar? No, mutta kun äiti on kieltä. Sorry, my mom told me never to smoke. Hey, if I listened to my mom, I wouldn't be where I am today. Well, suit yourself, boy. Ah, se ei antanutkaan mulle sitä. Mä ajattelin, että se olisi pistänyt sen väkisellä mun suuhun, mutta... That's alright. Mitäs tää ase tässä? It looks almost real. Niin jos se on cigar lighter tosiaan. Hands up, boy! That's a precision made novelty device! Okay, eli me ei sitä saada. No antaa tonne jaulle. Tolle nyt ei oo ton enempää asiaa tässä kohtaa, mutta... Täältä löytyy... anteeksi, täältä löytyy tämmöset hampaat. Koitetaan ottaa ne messiin. Yikes! Looks like they all escaped. No, kokeillaan uudestaan poimia. Come on, I won't hurt you. Slippery little devil. Entä suosta? Ota ne hampaat. Slippery little devil. I can't get hold of it. Missed. I can't get hold of it. Entä sitten? I can't get hold of it. Missed. No, nyt ne on tuolla. Eli nyt pitäisi onnistua. Noin. Ei ollut sen vaikeampi pusle tämäkään. Piti vaan luukku avata, että toi yksi voi puhuta sinne sisään. Ei, kun siis tämä vitu... Sulle tämä cratingi. Noin. Ja tässä huoneessa ei ole muuta. Tässä mä voisinkin käydä tsekkaa, että onko täällä jotakin. Eikö niin, jotain taas tämmönen ovi, että tätä ei tarvitse aukaista erikseen. No täältähän löytyy, että tässä tuossa pöydällä näkyy tuo harrukka, joka me halutaan. Noin. Ota se siitä. Ja voi antaa sekin tässä semmoselle henkilölle, joka sitä tarvitsee, eli tuolle Laverneille. Ja nämä hampaat tässä voidaan kans antaa eteenpäin. Ja itse asiassa tämä chatterboxikin voi antaa eteenpäin. Ja kun nyt tässä tämä skalppeli otettiin ja käytettiin siihen, mihin sitä tarvittiin, niin mä voisin palauttaa sen tuolle yhdelle. Sitten täällä on kuulet coffee ja decaf coffee, eli meillä se kahviongelmakin saadaan kohta ratkaistua sieltä kellarista. Otetaan kumpaakin yksi. Mä en kyllä tiedä, tarvitsenko mä tuota... Kofia mihkää. Itse asiassa tarvitteen joo, hyvä, että otinkin sen, mutta decafia käytetään kohta ihan justiinsa.
Sitten. Muuta täällä ei olekaan. Täälläkin on mikroaaltouuni, mutta tässä ei käytetä tätä ollenkaan. Ei tarvita täällä tässä ajassa sitä mihkeä, mutta otetaan sitten käyvän täällä mutka. Täällä pitäisi nyt olla jotain kamppeita poimittavana. Katsotaan tänne uudestaan. Joo, funnel. It's a fine funnel. Otetaan, joo. Sitten on washer, mutta sillä ei tehdä mitään. Sitten on tämä kuivaaja. Me voidaan kyllä avata se jo tässä kohtaa näin. Mutta... You put quarters into the dryer there. Tarvitaan quartersia. Meillähän on kyllä daimi täällä, mutta sitä ei tohon käytetä. It only takes quarters. Joo, että toi pitää pitää mielessä, että sinne menee nimenomaan vähän toisenlaisia kolikoita. Tämä kaikki aikanaan. No, ja sitten tulee lisää sanomalehteä. Through through emerald stolen. Circular prince left behind. Saatana, siellä se seikkaili se meidän tentakle. Valuttamassa maailmaa. Lucky bastard. Joo, sit voi mennä ylös. Ja katsotaas. Yeah, tuolla se on. Tosta saahan toi crankki sitten, kunhan tää peli vaan lataisi. Come on, come on, come on. Noin. Pick it up. Täällä ei tarvita tätä flagpoolia yhtään mihkeä, eli mä voin tonkin nyt dumpata sinne, minne se kuuluu, eli Lavernille. Se saa sitä itelläänsä hetken aikaa. Hetkis pieni. No joo, jatketaan matkaa. It's locked. Ai se on lukossa. No tämä ei vissi oo. Not much to see in there. Mutta sinne voi silti mennä. Ja sieltä löytyy kuule sänkökin. Ja tällä huoneella ei nyt tässä kohtaa tehdä vielä yhtään mitään, eli jatketaan matkaa tänne päin. Tämä päivä meni kyllä rakentavan puuhan parissa. 4 tuntia putkea koittaa saada Demon's Soulsissa Pure Bloodstone ja Bladestone ja sen helkkarin naarettavan drop ratein takia. En tarvitse koskaan peli vähän aikaa. Ai jaa. Oletat se joku hankalampi haaste sitten. Ei mitään hajoa kyllä, että mistä tossa on kyse, mutta kaipa se on sitten tuottavaa puuhaa sekin. Ja tuota. Open trapdoor. Täälläkään ei ole oikein mitään tehtävää tässä kohtaa, eli tästäkin voidaan poistua takaisin tänne alaspäin, että kunhan mä kiertää tää paikka läpi. Ja sitten me tullaan tähän käytävälle, missä siinä mennessä ajassa niin täällä olisi se heppa, mutta tässä nyt ei ole mitään tällä hetkellä. Tänne voitais mennä ihan ekka. Täällä nimittäin on yksi asia, mitä pitää tehdä. Hei, on tämmönen hevo. Weird Ed Edison, the paramilitary nut? Why yes, I... Hey, do I know you? Yeah, no, I'm Bernard Benulli. I broke into your house 5 years ago, kidnapped your hamster, broke into your piggy bank. No, doesn't ring a bell, but I can't remember much about that period anyway. My psychotherapist thinks something traumatic happened to me back then that I'm blocking out. Voi sentään. Ei sattumus jotain Maniac Mansoniin liittyvää taas. Niitä se kyllä on. Mehän voidaan kuule vähän kaivella tässä näitä asioita. So you gave up the crazy military commando thing? I'm much better now. I don't have those bad thoughts anymore. Now I collect stamps. Bad thoughts. Stämppejä keräilee. Kuulostaa kyllä vähän tylsältä. That's quite a nice collection. Can I have it? No. I mean, no. They mean a lot to me. Sometimes I think they're the only friends I've got. Voi pojat, että olisi melkoista elämää tämäkin. Nice hamster. Does he do tricks? No, he just sits there. I used to have a really smart hamster, but something happened to him. No, kuule, kerroppa siitä lisää. Mitä sille tapahtui? What happened to the old hamster? I don't remember. When I try, all I can think of is a flash of light and this horrible sound. Millainen ääni? What's the horrible sound? It was sort of like ding. Oh god, I hear it in my dreams till this day. Vai niin. That hamster really should get some exercise. Well, Dad puts him to work down in the basement. Sometimes, but then he starts sweating, and then he gets wet, and then he gets cold,
and then he refuses to work. Your dad or the hamster? Are you making fun of me? No, I... I get upset when people make fun of me. I just meant... Oh, it makes me so mad. I just want to... relax. I want to relax. I'll be okay if I just focus on my stamp. Tämä vaikuttaa kyllä tosi vakaalta Heevolta. Are all your hobbies this fascinating? I don't have any other hobbies. These stamps are my whole life. If anything were ever to happen to them... Ja siinä on meillä taas pienoinen vinkki, että mitä tehdään, mutta meiltä puuttuu se esine vielä, millä me voitais vähän kiusata tätä Heepoa, mutta ei se mitään. Well, Dad's in the basement doing an experiment. Mom's in the next room spying on a honeymoon. Ted's in the front yard. Holding up a bowl of lard? Well, it's a bird bath, actually, but it rhymes better your way. Hmm. Well, hope I didn't get you too excited. Bye. Peace be with you. Että tässä kun me nyt Maniac Mansionista ollaan puhuttu, niin tässä on tämmönen hauska easter egg, että jos tässä käyttäis sitä tietokonetta, niin... Hello, little computer. I respect you, even though you've only got 64K of memory. Tässä on okei tämmönen hauska pieni juttu, kun... mä puhuin sille vahingossa, ups, piti ottaa use. Tässä pystyis pelaamaan Maniac Mansionia, mutta ehkä me ei nyt sitä tähän tässä kohtaa kosketa tähän. Mulla ei nimittäin mitään ajua, että mitä vittua mä tekisin sen kanssa. Jeepers! Jeepers, indeed. Mutta tuo hamsteri me halutaan kyllä ottaa tuolta. He's reading the Wall Street Journal. Yes. Hieno homma. Eli, toi nyt luetteli noita asioita tossa äsken, että mitä tuo hamsteri tekee, kun sen pistää juoksemaan rattaisiin. Eli mitä se oli, se hikoilee, sit sille tulee kylmä, sit se ei suostu toimimaan. No sekin on omalla tavallaan vihje tässä, mutta ei hoppula sen suhteen vielä. Käväs täällä mutka. Ja toihan sanoi äsken, että täälläkin huoneessa on tämä. Emme. Nyrs Edna. No, puhutaan sille. Excuse me. What is it? I'm rather... Say, aren't you Bernard Bernoulli? No sepä yes, se. That's right. I know it! You broke into our mansion a few years ago to save your little friend. What did you come for this time? No, minäpäs kuule. I'm trying to keep a tentacle from conquering the world. Really? How nice. Kiitos. How's Dr. Fred doing? Well, he's still upset about the family financial situation, seeing that it's his fault and all. But he seems a lot better now that he stopped sleepwalking. Tää alkaa puhumaan nyt tästä sleepwalkingissa, elikkä taas lisää vihittä siihen, että mitä tapahtuu, jos sille sitä decaffia ei juottaisi sille tohtorille, elikkä se lähtee sitten haapuolemaan. How did he wreck the family finances? Well, we should have made millions on the computer game they made about us. But the resident genius locked the contract in the safe in his office and forgot the combination. Something that we already know. Elikkä tää nyt vahvistaa sen, mitä se toinenkin tuo Dr. Freddy aikaisemmin puhui kanssa. Onko tuossa sit ihan se kokonainen Maniac Mansion peli? Mun mielestä se on. Mä oon kyllä ihan varma tosin, kun mä oon sitä tosiaan testannut aikaisemmin, että... Onko vai ei? En mä kyllä näe syytä, että miksi se olisi vaan joku NS-demo mukaan siitä. Kyllä sitä, että se kokonainen peli ihan ollut, mutta katsotaan sitä joskus myöhemmin sitten, kunhan tämän peli on pelannut läpi ja itsekin on täsmällut sitä, että onko se kokonainen vai ei. Mutta jatki taas kuulustelua. What's wrong with sleepwalking? Ordinarily nothing. But when Fred sleepwalks, he remembers a combination to the safe. Find him in the office, opening it, screaming like a cat in the oven, and slamming it again. Something about what's in there really scares him. Unfortunately, I was never able to catch the combination since he works it so fast. All right. How did he manage to stop sleepwalking? He stopped sleeping. Fred drinks a lot of coffee. Me, I only drink decaf. Joo, että tässä kohtaa niin kuin, ei mitenkään kauhean hankala päätellä sitä, että mitä pitää tehdä niin kuin tolle Fredille. Että niin kuin sillä aika hyvin tässä saa tietoa siitä, että mitä tässä kuuluu tehdä. Että ei sille mitenkään mahdottoman kryptinen puzzle tässä kohtaa vielä. Thank you. It's been in the Edison family since colonial times. One of Fred's ancestors carved it.
Oli puhetta tuosta patsasta ilmeisesti. Mutta puhutaan siitä kohta lisää kans. Mä nyt käyn tämän dialogin tässä nopeasti läpi. This is quite an array of gadgetry you have here. Yes, it's the best surveillance system in the state. Is that a Plexus 7000 VCR? It sure is. It's got a dual tape speed motor with cobalt casing. Don't touch it. Don't touch it. Are those xenophobe crystal matrix monitors? They sure are. They're so clear you can see the fleas on the bedroom walls. Don't touch. Do you think I could play with these a bit? Absolutely not. I'll let you get back to what you're doing. Okay, siinä on sen enempää juttu. Come back any time, you big hunk. Selvä. Katsotaan vaikka sitten näitä postereita. Ooh, baby, what a man. You ain't kidding, precious. Miksi se kehuu noita, en tiedä. Don't even think about it. Onpa sitä pöllä. Looks like a physics professor I knew in the second grade. Think about it. It's signed Edna. Thanks for giving me the fever. Don't even think about it. Eli tällä ei oikein pysty tällä hetkellä tekemään yhtään mitään, kun tää on täällä paikan päällä, mutta no, ei me vielä tarvitsekaan. Sitten on vielä tää patsas, mikä on tässä nyt tää key-elementti. Creepy. It looks awful heavy. Joo, no onneksi me ei tarvitse sitä kanniskelakaan mihinkään, että se saa olla siinä. Mä palaan hetken päästä takas tänne sitten, kunhan mua on, käynyt juottamassa kahvit sille yhdelle. Mietin vaan, että tutkinko nämä huoneet tässä välissä. Tässä nyt ei ihan hirveänä välttämättä tehtävää. Nyt tässä mä voisin täällä käydä ainakin ja varmaan tässä viereisessä. Mutta täällä on se kolmas huone, niin sinne mä en tää nyt tässä kohtaa vielä vaivautua. Bernard! Täältä löytyy tämmönen tyyppi. Well, I couldn't stop Purple, and he's gonna go out and conquer the world, and I'm afraid of what he'll do if he catches me, if Dr. Fred doesn't find me first. Does that answer your question? Yeah. Hey. What's up, Bernard? No, annan dialogit nyt. Tai se kursori, joo. What do you suppose Purple's up to now? Well, he wants to take over the world, so I figure he's up to something devious. Why, conducting cryogenic experiments on small animals? I wouldn't doubt it, but I was thinking more along the lines of politics. Mm-hmm. Want to help me save the world? I'm afraid to leave the room. In fact, I don't think I can even move from this spot. Purple scares the daylights out of me. How's your new band doing? Green tea and the sushi platter? We're doing great. We've decided to really capitalize on our strongest quality as a band. Se mä voin sanoa, että tässä ei kyllä kauheasti pointtia puhua tälle tentaklelle, ettei tässä niinku silleen hirveesti asiaa Carefully crafted melody and distinctive counterpoint? No okei, on tässä yksi, mikä se heittää kohta. Tuo volyymi nimenomaan. We have a chance to win a Grimy Award as the loudest new band. We're pulling out all the stops. Eli. Katsotaas. Weren't you looking for a new guitarist a while back? Yes, but we decided to go with a guy who plays power tools instead. We can generate a lot more sound that way. Are you working on an album? Yeah, we're doing a CD called Rap on the Forehead. I've got a few tracks hooked up through the stereo if you want to hear them. Ihan hetken päästä. Have you gotten any airplay? No, we're a little too experimental for most radio stations, but we have a huge following in the club scene. That's great. Yeah. Why the litter box? Have you got a cat? Don't ask. No, I didn't. How does a tentacle sit in a beanbag chair? Oh, that part's easy. Getting back out of it is hard. Can you actually use that bowling ball? No, Purple brought that in here after he grew arms. He got really discouraged though because he doesn't have fingers. Haha. Well, see you later, Green. Yeah. Saving the world, B-man. Oikeastaan ainoa syy, minkä takia me nyt tänne halutaan tulla, niin on vaan se, että me kipataan toikulle kumoutusta. Haha.
sitten pannaan tästä kuulee musaa päälle. Use the stereo. Wow! This is loud! Ja tämä aiheuttaa sen, että täällä katossa on ollut tuo fake party putuvaa alas. Noin. And that's it. Muuta ei tarvitse tehdä tässä. Eikö hetkinen, tuolla tarvittaa kanssa. Noin. Sitten voin panna tää pois. Whew. Ihan hyvä. Ihan hyvän kuulosta musaa, ei siinä mitään. Katsotaas. No täällä on tää mousehooli, mutta... Ja World Domination Plansitkin ois, mutta nää ei halua niitä. Voitais kato ottaa ne talteen ja kato estää Purplea mahdollisesti ottamasta maailmaa haltuunsa, koska jos se vielä unohtaa ja haluaa tulla tarkistaa, että mitä täällä on suunnitelmia ollut hällä, niin se ei pysty toteuttamaan niitä. Sitten on kyllä tää bowling balli tässä, mutta... It looks too heavy for me to pick up. Tää on tämmönen nössö, ettei se sitä itse saa nostettu, että antaapa sen sitten olla vielä. Mutta ei täällä muuta olekaan. Haluttiin toi oksennus irrottaa sieltä katosta. Sitten meiltä löytyy tämmönen huone. Käydään nyt tääkin läpi, kun tässä nyt ei oo kauheesti nähtävää. It's useless. No one will ever be interested in my design. So I'm ending my novelty inventing career right here in this tacky motel. How appropriate. I can't even do this right. Ootsia kyllä surkea tapaus. No, kunhan tää nyt tästä lataisi, niin päästään kikkailemaan. Täällä on asioita, joita vois kyllä hiplailla, mutta... I can't reach that from here. Ovi on lukossa, niin me ei päästä tästä kulkemaan vielä. Me voidaan kyllä ottaa toi tosta. On meinaan tommoista inkkiä. Sillä tulee ihan justiinsa käyttöä kans, mutta kokeillaan puhua tälle. Hi, my name's Bernard. What's yours? Dwayne. Isn't that depressing? Gee, you look depressed. What clued you in, Brainiac? Tylyä kohtelua. The gun was a good tip-off. I'm having a crisis here. A warehouse of anguish. I'm a novelty goods designer by trade. I've come up with some fabulous ideas. The exploding lollipop, itching powder gum, and reverse 3D glasses, to name a few. The problem is, no one likes my designs. I send them all over the world and no one responds. I just wish someone would say they liked one just once. Oh, woe is me. I like your design ideas. Nee. Well, I didn't mean you. Ai sitten. Maybe I can help cheer you up. Oh, I can hardly wait. Why don't you try whistling a happy tune? I invented a whistle that turned your lips green. Nobody liked it. Maybe some calisthenics would help. Last time I tried calisthenics, I ruptured my spleen. Kylläpä se on ankeeta. Let's discuss philosophy. Sehän piristää. Okay, here's my philosophy. Life is completely pointless, especially mine. All right. Nietzsche had some interesting ideas along those lines. Oh, who cares? Philosophers are all failures like me who couldn't make it in a real profession. Jahas. What did you say your job was again? I'm a novelty goods designer by trade. The problem is, no one likes my designs. I send them all over the world and no one responds. I just wish someone would say they liked one just once. All right. Nice music they pipe in here, huh? It's from the Elevator Classics series. It seems like this one tune has been on all day. I've never been so depressed in my life. Never mind. No, sillä oli semmoista asiaa. Hirveä angstinen äijä, mutta onneksi meillä on ratkaisu tähän. Sehän alussa, että joku edes kerran kehuisi hänen juttujansa, joten tämä kirja onneksi toimii tässä. Hey, there's a letter here for you. Vaikka se ei oikeasti olekaan kyllä sille. Probably another rejection slip. Oh, well. Katsotaanpa. You're brilliant. What a novel design. Come to Baltimore at once. Ja siitäkö tää äijä innostuu? En tiedä, että mihin se menee siellä Baltimoressa, mutta
No, saatiin äijä häipymään täältä. Sittenhän täältä kun otetaan tuo ase talteen. Täälläkään ei oikeastaan mitään muuta oo kuin tää yksi ase. Tietenkin me voidaan tuo TV tsekata tässä kohtaa kans. This beautiful 4000 carat diamond can be yours today for the special rock bottom introductory price of $2 million. The number to call is 1-800-STAR-WARS. Don't miss this amazing once-in-a-lifetime opportunity. No, nyt meillä on tietoa myös tosta, että miten saadaan toi timantti mahdollisesti, jota tässä nyt mettästellään siihen aikakoneeseen. Kokeillaan kuule ostaa se. Ihan puhelinmyynnin kautta. Couch Potato Shopping Channel, Wanda speaking. I want to buy a diamond. That will be $2 million. Do you have a major credit card? No, mut mulla on kyllä pankkitili. I have a numbered Swiss bank account. What's the number, sir? It's 846-427-35327. Ongelma on vaan siinä, että kun meillä ei oikein cashia. I'm sorry, the Credotron shows that account to be empty. Joten se siitä tilanteesta nyt näin niin kuin toistaiseksi, mutta onneksi meillä on jonkinlainen suunnitelma sille, että miten me siinä sitä rahaa saatas. Siinä vaan kestää hetken aikaa. Tietenkin mä voisin tässä kohtaa kokeilla, että saanko mä tänne tungettu yhden asian. Kun tänne pitäisi tää hamsteri laittaa. Aha. I'm sorry to do this to you, little fella, but it's for the future of the whole planet. Noin. Laitetaan ja jäädytetään toi tonne, jotta se on sitten tuolla tulevaisuudessa noin käytössä. Sitä ei voi tuon Chronotsonin kautta tunkea nimittäin sinne aikaa eteenpäin. Ja jos kivataan toi huone nyt toistaiseksi, mä menen tonne alas. Saan sitä kahvia juotettua sille yhdellä hevolla. Meanwhile, Tentacle Rescues returns Emerald. Mayor congratulates Purple Hero. Vähän harhailee nyt nämä tämän maailman valotussuunnitelmat kyllä pikkasen. Ei lähtenyt heti kuule tolle toimimaan ihan niinku ehkä kuulus. Mutta hei, meillä on nyt kahvia. Eli decafia. Decaf ei. Wouldn't help there. Mä haluun sitä tohon vitun koneeseen käyttää. Vittu! Toi hemmeti äijä juo just sillä hetkellä tosta mukista, kun mä koitan käyttää tätä. Noin, siinä sulle. Thanks. I needed a little pick-me-up. No otahan siitä kuule. Eikö ollutkin tosi hyvää? Aja. Must open safe. Joo, lähdetpä aukosta. Must contract. Must provide for family. Onko koskaan nähnyt mitään Kingsfieldin palversiota myynnissä missään sillä, että olisi osunut silmään? Mä tänään kotiin mettästä edes jotain niistä. Ainoa, joka löytyi edullisesti, oli Kingsfield. Joku pleikkari kakkoselle. Olihan nyt näitä From Software, näitä RPG:itä. Mä nyt mietin vaan, että hetkinen. Onks ne niitä point and clickkejä kans? Kun mulla nyt menee nää tittelit sekaisin. Kingsfield. Se on Queen King's Quest on nää point and click. Ei, joo, kyllä sä puhut niistä From Softwaren peleistä. Kun mehän ykkösellä on taittu julkaista kaksi niistä, niin ne nyt liikkuu jossain 40-50 ainakin, jos IP:stä lähtee ostaa. Oh wait, nyt mä oon menossa vähän väärään suuntaan, vai onko? No voimme kyllä täälläkin pyörättää, mutta tässä ei kyllä hirveänä ehdi kyllä tekemään, koska täällä se alkoi takaa, jos mä koitan sitä nyt avata tästä näin. Tai poimia, niin... Se on liian nopea liikkeenne toi tohtori. He almost took my hand off with the door. Ei saa sinne kuule sormia väliin. Tai sitten tämä ei vaan uskalla tämä äijä. Mene ja tiedä. Mutta me mennään kuule nyt sinne nauhahuoneeseen taas, kun meillä nyt on se kasettikin mukana, kun saatiin se tuolta. Ja sitten tässä on nyt vähän muutakin, mitä pitää tehdä. Itse asiassa ennen kuin mä menen tänne, niin mä käynkin mutkan täällä. Koska me saatiin se Disappearing Inkki poimittua kanssa, eli tämä. Ja sillähän kato tehdään kuule kehposet. Sure. Neat, huh? My Pony Express stamps. You ruined my Pony Express stamps. Not to mention 5 years of therapy. Get out of my room. Jeez, what a grump.
He should really try to find some outlet for those... Well, how about that? Negative feelings. Saatiin sitten koko stamppikollektioni siltä, paitsi että me ei haluta kuin toi postimerkki käytännössä. Jos me otetaan toi... It looks like all the inks disappeared now. No, sitä inkkiä ei enää ole siinä, kun se on tommonen, mikä katuaa aina ajan päästä. Ja sit me voidaan kato... Ole hiljaa. Saat kuule sen sun albumis takasi. Tätä ei pakko kyllä tehdä, mutta samapa tuo. Hey, you fixed it. I guess I can forgive you now. Sometimes I do stupid stuff and I don't even know why. As if my body were being controlled by some demented, sadistic puppet master. Well, we all feel that way sometimes. Joo, ihan tuttu tunne. Mutta tää tilanne oli tossa. Nyt me ei tarvitse tonne huoneeseen mennä enää ikinä. Saatiin se yksi postimerkki siitä kuitenkin. Kokeillaanpa muuten nyt, kun me on tuota Disappear-inkkiä on pitelee hyppysessä, niin me pystytään tekemään tämmösiä kepposiakin kanssa. I don't know what you're staring at back there, but cut it out. Tuolla pystyy pelleilemään kaikkien kanssa. Tää on vähän samalla, ei tässä mä pystyn tätä textbookiakin käyttää varmaan. Production elements have NP completeness, the crunchy factor can be ignored. Hey? I'm sorry, I didn't hear what you said. I think I must have dozed off there for a minute. No, ei saa sillä sitä pois täältä. Mutta tota, nyt me pystytään katsomaan tämän monitoriakin. It's Dr. Fred's I can see the safe. I can almost make out the combination. It's... Get away from there! Darn. Elikkä tästä pitää nyt päästä käytännössä eroon tästä hemmetin ämmästä. Meillä on siihen keino. Mä kokeilen ekaan nopeasti, että pystynkö mä tätä kasettia tunkeen tonne. En pysty. No siinä tapauksessa. Tää ratkaisu on se, että me tungetaan ja työnnetään toi ämmä helvettiin täältä. Mutta tässä on pieni ongelma vielä tässä kohtaa. Se liittyy ton patsaaseen meinaan. Toi helvetin ämmä saa tosta kiinni vielä, kun se käsi on tossa tolleen tiellä kivasti. Ja me ei voi kääntää tota patsasta tai mitään. Että siitä pitäisi jotenkin nyt niinku päästä eroa. Mutta logiikkahan on tosi ilmeinen, elikkä mennään tänne Hoagie-aikaan. Ja nyt tehdään tämä helvetin puzzle tästä, elikkä otetaan kuule... fuck. Ah, okei. Okay. Vaihto se sitten kuitenkin. Kato, kun nyt tässä käy tälleen. Oh no! Tää yks ei osaa enää tehdä tuota työtä sen. Oh, where hath gone the muse that once guided my hand with such care? Must inspiration be so transitory? Must art be so cruel? Ja sit se vielä menee ja kusee kaiken. I'm a failure. Don't say that, Ned. Mother was right. We Edisons are made to be scientists, not artists. Dear brother, we must be strong in these times of creative adversity. Why don't you let me take over for a while? I'll clean this rubble up and start over. You relax. Have a cappuccino. Ja noin. Nyt ne vaihtaa vaan paikkaa. I think you're coming out quite well. Ja näin ollen nyt kun tuo malli vaihtuu, niin vaihtuu myös patsalla käsikin. Että täällä on ne helvetin logiikka tässä puslessa. Nyt se ei voi tarrata tohon käteen enää. Elikkä nyt kun me tehdään toi sama mitä äsken. Oho. En mä tuota VCR halunnut työntää vaan tuota M. Niin nyt se on kuule ja lähtee tosta tolleen noin. And that's it. Well, you know what they say. If you want to save the world, you gotta push a few old ladies down the stairs. Ja se siitä ämmästä. Sitä ei nähäkään näin tässä pelissä sitten enää ollenkaan. Tietenkin jos mä koitan tästä poimia näitä esineitä, niin tää ei jää vaan tälleen. Edna might come back and she scares me. Eikä tätäkään saa otettua. No, Edna might come back and she scares me. Mä tykkään tosta, miten tuo sanoo tuo no tohon alkuun. Se on tosi hassun kuulosti. No, Edna might come back and she scares me. No. No mutta nytten katsotaan kuule tästä. Tässä nyt tulee vaan toinen vaihe tähän pusleen, kun tässä pystyisi niinku tota... kyttämään näin. Mutta kun et sä saa selvää siltikään tosta combinationista, että mitä tässä tapahtuu, kun tuo vetää niin helvetin moisella vauhdilla tota menemään tossa. Näin noita lukemia.
Mutta tota, oliks meillä toi VHS nyt joka ajatettu no eilen? Niin, mä haluun pois tästä. Koska nyt me otetaan tuo nauhuri tosta ja tungetaan se tonne. Ja nyt me voi ottaa ja kuule tehdä tuo pusle. Eli... pannas tosta rekkiä. Dr. Fred Edison, Internal Revenue. Come with us. We'd like to go over some of your records with you. Upstairs. Noin. Siinä kävi sitten tommonenkin insidenssi. Mutta nyt otetaan, kelataan toi. Joo joo, kelas se alku. Ja nyt kun meillä on toi moodi päällä, niin me voidaan katsoa toi hidastettuna toi matsku, niin nyt siinä käy tällä, että me nähdäänkin toi combinationi kans tosta. 57, 101. 999 ja sitten taas 57. Noin. Ei ollut ton kummosempi kombinaationi. Kingsfieldistä kommentoita, että ne on vähän semmosia hidastemposia first person fantasia mätkintöjä. Joo, ja vähän ankeen näköisiäkin, mutta olis ne varmaan semmosia pelejä, että ne olis kiva omistaa. Internal revenue. Internal. Come with us. Ja menee sit toikin tosta tolleen. Eli mennään nyt pois sitten. Täälläkin on kaikki tehty mitä tarvitsee. Ja joo, tänne. Tai tässä, jos mä nyt tästä katon menen tänne upstairsin tänne, niin täällähän kato nyt muuttunut tää tilanne tällä, että ne on nyt ne hemmetin agentit täällä sitten vastassa. Good thing we got Dr. Fred under wraps in the next room, huh? All that red tape ought to keep him busy. Is that a W390B frivolous spending report? No, it's another 561AB negative attention statement. Hyvät jutut näillä. Say, what's the filing date for a BFD-206ZZ insufficient credit applications warrant? You have until midnight on the 12th working day past the first full moon after the end of your fiscal year. However, you can extend the day by filing an RPM 78 waning interest extension anytime before the close of business on the second Tuesday after the first Friday of March. Alright. And of course, if you're married, you'd also have to file a K-7209 statement of joint intentions and declare any mutual gift expenditures. No, me ei onneksi pakko näitä kuulella, mutta käväs kiusaamassa näitä vähän. Mä käytin kyllä tuohon vasemman puoleen sen. Very amusing. I tried that on my boss once. Ja mitäs tapahtui? Oh, what happened? He got sent here. No niin, sellaisia ne on nämä agentit. What no, is it? Jutellaan. Are you guys brothers? At the IRS, we're all brothers. What have you done with Dr. Fred? We've got him safely locked in the next room while we go over his books. No, you can't go in and see him. And don't even think about staging some kind of rescue. No kyllä, mä ajattelin vähän pelastusoperaatiota pistää pystyyn, mutta en tänään. Se on varmaan huomisen juttuja tai milloin mä ikinä seuraavan kerran sitten viimalle. Keep your nose clean, kid. No, näillä ei ollut tän enempää asiaa. We got Dr. Fred under wraps in the next room, huh? Joo, on hyvä juttu. Eli meidän pitää kiertää sitä toista kautta sitten aikanaan sinne sisälle, mutta meillä ei nyt vielä ole hoppua. Wait, mitäs mä olin aikeessa tehdä? Niin, sehän holvi avata joo, tottakai. Siitähän tänne nyt vartavasten tultiin vähän niinku diilaamaan. Ja siitä tulee alas. Mä ajattelin, että mä tässä kohtaa vielä ennen kuin mä lopetan, niin tekasisin vielä sille naiselle, joka sillä tulevaisuudessa, niin tekisin sillä vielä yhden jutun, että haen sille sen lipun sieltä katolta. Eli hetkinen. No, ei mä esinettä tarvitse, mun pitää vaan tutkia. The safe is closed. No avataan se. I can't push it in any farther. Mitä? I can't push it in any farther. I can't push it in any farther. Miksi tolle in aaltoilee tolle hassusti? Let's see, it's 101-99957. Yeah.
Ja sitten otetaan kuule kontrakti sieltä ja siinä on ainakin yksi keskeisimmistä asioista nyt otetaan ratkaistu. Ja nyt kun meillä on tuo stämppi, niin sekin saadaan kiinnitettyä kuule tuohon kuoreen, että se on sitä varten toi tossa. Mitäs muuta? No tässä nyt kun mä oon tässä lähellä, niin mä voisin tuon Flagganin kanssa käydä pelleilemässä vähän. Koska täällä oli tää yksi jamppa, jolla on se Sigarkan asu asia. Täällä näin. Tuossa pöydällä. Toi tässä tuo äijä näyttää mutta yllättävän paljon sitä Ben Franklinilta. Ja sitten se joka siellä yllällä oli äsken se angstijamppa, niin se näytti vähän siltä John Hancockilta, joka on sieltä menneisyydessä kanssa. Otetaan kuule vaihdetaan nää tästä tälle. The second coolest pocket protector I've ever seen. I don't see anything. Toikin dialogi muuten vaihtuu tossa. Silloin kun mä viimeksi pelasin tota, niin toi huudahti tossa kohtauksessa, että asetta oli vaihtamassa. Ei heittänyt mitään hemmetin pocket protector juttua, vaan se heitti jonkun tyyli, että onks toi Albert Einsteinin tuo, joka tuolla seisoo, ja toi äijä kääntyi sitä kattoo sillä. Mutta tota, joo. No nyt meillä on toikin tossa. Tässä joo, mä voisin jutellakin tällä, kun nyt pitää tosi karkeskustelu käydä uudestaan. What can I do for you, kid? Has anyone ever told you you look like Don Quixote? That's strange. My wife says I look like the ghost pirate LeChuck. No, want a cigar? No tottahan toti, vaikka äsken just sanoin, että kun äiti on kieltänyt, niin nyt mä oon ihan toista mieltä. Juttuna on vaan se, että kun me vaihdettiin tota asetta, niin se ei nyt pysty tekemään meille kepposta. I don't get it. No, saatiin siitä sikar. Ja sitäkin tarvitaan. Get lost, kid. Voisin tehdä nyt sen tempu, että mä tota otan ja annan ensinnäkin ton tolle ja ton tolle. Oliko tässä muuta? Eipä kyllä. No käytetäänpä inkkiäkin tähän äijään. Hähä, kato, kepponen. Mihin vittu se suikkaatti sen? You have to get up pretty early in the morning to fool this old joker. In fact, I invented disappearing ink. Vai niin? Ei näytä kauhean iloiselta asiasta vaan. No anyway. Tunketaan sekin vaikka tolle. Ja sit me otetaan ja kikkaillaan tällä taas hetki. Mitäs kaikkea täällä nyt onkaan täällä? Joo. Sit mennään etupihalle. Voidaan mennä tällä taas sisälle. Ja... Juhuu, Mr. Tentacle Guy! It's about time. Ja sit vielä pitää kertaalleen feikata, että olisi mukaan huono olo tälle, niin... Juhuu, Mr. Tentacle Guy! What? Ooh, I don't feel so good. Again? Again. Mennään kahtoon kuule tohtoria, jaa. Tohtoria ei kiinnostanut, tuhtiin vaan potilasta tänne, niin se vaan saman tien häipy täältä. Alright. No, meidänkin tästä sitten poistuu. Ei siinä mitään. Ja ylös. Eli nyt kun me mennään tänne, niin täällä huomataan, että toi lippu on tosiaan vaihtunut, niin kun me tuossa vaihdettiin sitä suunnitelmaa aikaisemmin siellä menneisyydessä, niin nyt me saan kuule siitä itselleni sen lipun. Joo. Eiku, ups. Joo, olihan se siinä hyvin jo paikallaan hetken aikaa. Mä vahingossa vaan käytin vähän väärää komentoa. Piti ottaa tää use sen sijaan. Ja sit otetaan toi. Tai tässä mä voisin ottaa ihan vaan use saman tien, niin se kato tekee tämmösen hienon tempu. Eipä tehnytkö. No nyt me käytetään se itse. Eli nyt meillä on tämmönen naamio. Me ollaan Tentacle. Muka. Mut nyt kun me mennään tonne alas ja kommunikoidaan noille Tentacleille, niin ne ei välitä tästä enää päinvastoin. Nehän on oikein innossaan tästä hahmosta. Hello, I'm a tentacle. I'd like sure to you enter are. My insignificant human in the show. Oh my, yes, yes, of course. Take these tags and put them on your human and have them wait on the bench in the lobby. Entrance will be judged in three categories. Best smile, best hair, and best laugh. Thank you, fellow tentacle. So? Unlike humans, you have been very useful. Oh, thank you. Believe me, it was my pleasure. Now all I need is a human. Yow!
Mistä tämmösen? That was one good looking tentacle. Vai niin? Mistähän me ihminen löydettäis? I wonder. No itse asiassa mulla alku kävi ideana, että katsois tänne kenneliin menee. Ja nyt kun meneekin. Say, cutie. What brings a hot tentacle babe like you to a dump like this? Mä olisin voinut olettaa, että se lemmikki löytyisi joku noista kolmesta, jotka on tuolla häkkiajan takana. Tai häkkiajan ton laaserin takana, mutta... I'm looking for a pet. Sorry, honey. You came to the wrong place. These three are problem humans. Problem humans. Disobedient, downright surly. He's just jealous because we've got opposable thumbs. Someday you will accept tentacles as your masters. Huh. You losers can't even ride tricycles. See why no one wants them as pets? I told you, you don't want these humans as pets. And I don't want to be no pet, so meh. No, ei siinä mitään. Don't you recognize me? Hey, aren't you the waitress from Club Tentacle? I love that place. I'd be there right now if I weren't flat broke. Oh, no siinä oli tässä vihje kanssa, että mitä tälle vartijalle pitää tehdä, mutta se ei ole ihan tämä asia juttu vielä. Mutta joo, näistä ihmisistä ei ole lemmikeksi, meidän pitää keksiä sitä jotain muuta. I'm here to see you, big boy. Really? Well, what are you doing for dinner? How about Club Tentacle? Hey, what am I saying? I can't afford to take out the trash, let alone a classy babe like you. Kovin se tosta Club Tentaclesta ei puhuu, mutta... Anteeksi, väsytti. Eli kovin se nyt tosta Club Tentaclesta kovin puhuu, että sinne se kyllä ihan hirveenä haluaisi, mutta... I'm here by accident. Bye. Hey, I don't want to be here either. Alright. Voi ja vitsana muuten tälleenkin tässä, että jos koetetaan mennä juttelemaan tälle, niin... Oho, unohtu taas, että on tuo sähköaita tossa. Onneksi sitä edelleenkään harvita yhtään, mutta no, tällaista sattuu. Aloin miettiä, oliko tässä jotain, no mä voisin ihan pelleily mielessä ottaa... Fuck, mä en nyt tentakleenä tuota nurkan takaa. Mietin, että jos mä koetan sitä puukotta, niin tuleeko siinä se yksi hieno dialogi? I can't. My therapist and I have an agreement. Joo, tuli. Totasi tykkää hokea aina, jos tota koittaa taas skalppelia käyttää eläviin kohteisiin. Meanwhile, Tell me, Lieutenant, how do you really feel about humans? Honestly, sir, I think they're filthy, obscene, foul, sickening, like the stuff in your eyes when you wake up, like the wax that builds up behind your suction cups after a few days. Kovin vähän etenee tuo dialogia eilen, mutta no. Like that's enough, son. I just wanted to be sure you weren't one of those humanist sympathizers. What with this ridiculous human show going on here, there's humophiles everywhere. Humophiles. I'm no humophile, sir. That's good. Now let me tell you about a little plan I have. Come closer. Semmosta dialogia. Eli tällä tulevaisuudessa aina kun tää NS-peli etenee, niin se heittää tommosia välivideoita joka kohta. Ja koska meillä on nyt tää hieno, ihan mahtava tentaklesuitti, niin jos me mennään tosta etuovestakin, niin me päästään kuule ihan omia avoin taas tänne. Että on niinku tääkin tila käytössä. Plus hei, täällä on kissa. Mä voisin tässä ottaa ton kissan tosta messiin. Siinä on vaan se ongelma, että jos mä koetan... Ai, sitä voi kattoo. No. He was scratching his back on the fence, I think. Mutta kun se lähtee pakoon, niin sitä ei oikein tolleen saa poimittua. He was scratching his back on the fence, I think. Se, mitä me halutaan tuolle tehdä, niin bububikaania tuohon aitaan. Sotketaan sitä vähän sen. Niin nyt kun se kissa tulee tuohon, niin sille kato tulee tommoset valkoiset raidat. Se näyttää vähän skunkilta. Ja nyt se on tulla yllällä. Joo. Nyt sitä ei tietenkään sieltäkään saa poimittua. Niin. Gee, I hope that's not lead-based paint. Kun se sitä nuoleskelee tohon tyyliin. I like what they've done with the place. Joo. Anyway, otetaan toi kissakin jemmaa, kun meillä nyt on kuitenkin keinot sillekin, että mitä tehdä, niin... Siitä kuule. Well, what do we have here? Looks like a prosthetic rodent.
Hienot noin silmät oli tuolla kissalla. Specimen, joo. Mutta nyt meillä on kissa inventorissa. Tässä on vaan se, että hauska, että jos mä koitan käyttää tätä nyt, niin... Kovin tykkää tuota hokia tuossa nyt. Anyway. Meillä kyllä on aika ja paikka sille, että missä tuota kissaa käytetään. Se ei tosin ole tässä. Vaan se pitää mennä sinne kenneliin. Eli tänne. Tässä nyt on vaan ongelma se, että kun meillä on tuo helvetin vartija tässä vielä, niin se ei nyt oikein onnistu. Niin että jos mä nyt koitan käyttää kissaa, niin se tekee tälle. Hey, no pets! You might spook the humans. Yeah, good thinking. Ei sitten. Eli pitää tuosta vartijasta päästä kuitenkin ekaksi eroon. Olikos mulla muuten mitään kaikkea tässä nytten? Ja tässä yhtä ja toista on. Että se voisin tota... Tämä juttelee nyt tässäkin, kun tässä on... Meillähän tuossa houkuttelevasti olisi toi kello tässä näin hienosti, joo. Mutta kun tässä on se ongelma, että jos mä koitan sinne mennä avata tota, niin... Toi alkaa toi tentakle tuossa vieressä ätistä. Sorry, I'm under strict orders from Tentacle Number One, the Almighty Elder, the Grand Poobah, Purple Tentacle, not to let anyone near this clock. But I have rights. I'm a tentacle. And a darned attractive one, I might add. But no one gets to this clock while I'm here. And unless I have to go chase down some escaped humans, I'm glued to this spot. Rats. You heard the man. Escape! You're talking to the wrong people. We like it here. We're celebrities. Eli okei. Vihjeenä vaan se, että noi ei oo nyt ne, ketä me koitetaan hätystellä pois täältä. Eikö jo, tota mulla on koitettu käyttää. Mä mietin, että olisiko tässä ollut jotain, mitä vois teismata noihin henkilöihin. Can opener. I'd rather not. Ei missä sitten. No jutellaan tällä vielä. Hi, I'm Laverne. Laverne, eh? Curious name for a tentacle, I must say. Are you here for the show? Club Tentacle kuulostaa paljon oudommalta, jos ajattelee noitten perspektiivistä, mitä jos meillä olisi Club Human. No joo, oli vähän hassu kyllä nyt kun miettii. Tosin nyt kun Tentaclesta on puhetta, niin eikö näkin mene väkisin niin ajatukset helposti jonnekin pornon puolelle? Aloin miettiä eka, että kun mä luin tätä Artemiksen kommenttia, että se olisi nimenomaan viitannut siihen, että Club Tentacle kuulostaa paljon oudommalta, jos... ... ajattelee kaksimielisesti, mutta ei, sieltä tulikin ihan hyvä pointti toi, että jos ajattelee niiden perspektiivistä. Eikö mä kuitenkin miettiä, että onkohan tota noi olemassa jotain ravintolaa Suomessa tai jossain muualla maailmassa, missä niinku viitattaisi kuitenkin ihmiseen. Ei välttämättä siinä mielessä, että niinku puhe olisi siitä, että ihmisissä niinku lihaa syötä siellä, mutta niinku jotenkin silleen tyhmän kuuloisesti niinku saattaisi saa se ajatuksen. Yes, that's right. Anyway. Well, good luck to you, then. There are some jolly good prizes to be won. Why, the grand prize is a dinner for two at Club Tentacle. Ah. Siinähän se oli taas mainittu. Dinner for two, eli joo. Toi palkinto me halutaan ja se pitäisi antaa sit sillä vartijalle, mutta no. Ei ole vielä sen aika ihan just tässä kohtaa. Nice clock. Yes, it's a valuable antique. I'd like to show it to you, but I'm presently charged with the task of guarding it. No one will get near it while I'm here. No one? No, eipä tietenkään. Couldn't I please touch the clock? Sorry, no. No one touches the clock while I'm on duty. Aren't you curious about what's inside the clock? Not really. Guarding it is more or less the same, no matter what's inside. Darn. Has anyone ever escaped from this place? Some try once in a while, but I always fetch them back. That's my primary duty here, and I take it very seriously. I always get my man, no matter how long it takes. Why, I once trailed a renegade human for 6 days. He led me clear through the hills and up to the top of those mountains to the west. You couldn't possibly imagine the horrible things I had to eat to survive. Putrefied squirrel intestines? Good heavens! Well, be seeing you. Toihan oli hyvin kasvullinen tapa lopettaa keskustelua.
No, siinä oli semmoinen. Tämäkin oli hauska kohta siinä mielessä, että kun tämä kuvakulma on tällainen, niin mulle ei tullut itsellä ajatelleeksi, kun mä ekaa kertaa pelasin vasta kuin aivan helvetin pitkän ajan päästä, että tästä voi vittu kulkea ohikin. Niin kuin, että täällä on vittu koko helvetin alue tutkittavana vielä. Niin tää oli vähän semmonen niinku... Okei, hyvä kommentti. Niinku, itekin oli aika tyhmä silloin. Mut niinku... Oli niin vitun pöliä oloa, kun mä olin hetken aikaa jumissa tässä pelissä, ja sitten yhtäkkiä vaan hoksaa, että täällä pystyy kulkea ihan vaan tosta vaan niinku ohi. Et toi oli vähän tommonen hämykohta. Mut anyway, täällä on tää jääboksi, ja me voidaan kuule... ottaa sieltä se... hamsteri tosta noin. Se on siirtynyt tälleen tosi kätsysti tänne meidän aikaan. Tai meidän aikaan, siis tulevaisuuteen. Suljetaan toi. Ja me ei nyt tällä kertaa nyt lähdetä tutkimaan tätä aluetta sen enempää. Mä otin ton hamsteripa, että mä voin käyttää sitä täällä mikroaaltouunissa vielä ennen kuin mä lopettelen. Että tästä on sitten hyvä jatkaa, mutta tässä on tämmönen pikainen vielä. Microwave. Sinne vaan ineksiin. Sitten vähän lämmitellään sitä. Gosh, I hope this isn't like the primitive dangerous microwave ovens of my century. Those things could really pop a hamster good. No, sille ei onneksi käynyt ton pahemmin. Pannaanpas se takas taskuun. That was fun, but only because this is the 22nd century. You see, kids who put hamsters in microwaves back where I'm from get taken away from their parents and put up for adoption. So don't do it. Tämmönen vähän epämääräinen opetus tähän kohtaan, mutta jospa sillä olisi muutamat ihmiset saatu estettyä, että ei lapset polttelisi ja pammattelisi muuta hamstereita mikroaaltouunissa, että peli, sinä teet hyvää työtä opettaaksesi, että kuinka toimia. Mutta selvä, tämmöstä löytyi sitten. Mä luulen, että mä jätän tämän hahmon kuule tähän huoneeseen idlaille, ja me jatketaan kuule tossa ensi viikon aikana joku iltapäivä, niin lisää tämän pelin kanssa. Että tästä nyt tulikin sitten tämmönen kaksiosainen sessio. Kuitenkin sen verran pitkään tässä menee. Kato vielä noin kommentit lopuksi. Onkohan tämä nyt se Sir, you are being hunted point and click spin-off? En usko, että moista on olemassa, mutta tuli ton lonkeron juttu, siitä vaan mielenkiintoinen peli. Ai, mitä hajoita, mistä on puhetta nyt, mutta semmonen voisi olla ihan kiva. Sanotaan vaikka näin. Tietenkin Niina ja tässä loppuun voisi ottaa ja tallentaakin tän peli vielä. Siis on mulla tuo autosave käytössä, ettei siinä nyt silleen ongelma, mutta otetaan ja tallennetaan oma blokkisa vielä tälle. Mut joo, tää oli tämmönen. Tää oli ihan mukava pelata. Eikä tää nyt tuntunut niinku kauheasti edes jumittavankaan tää peliä. On tässä vielä onneksi sen verta tehtävää, että tää nyt tulee suhteellisen pitkään vielä todennäköisesti kestämäänkin tää peli. Että niinku sanoin tossa aikaisemmin, niin ensi viikolla voisi jatkella joku arkipäivä sitten töitten jälkeen, kunhan mulla olisi vaan itsellä fiilistä. Tossa on tää mun vanha tallennus. Eipä ookaan, eikö hetkinen? Eikö joo, tää on tää mun autotallennus. Kai. Pakko olla. Ootas, kun mä mietin hetkinen. Se on vissiin poistanut sen vanhan tallennuksen ihan kokonaan tästä, mutta no, se ei sinänsä haittaa, koska ihan läpihan tämän pelin mä vien tässä joka tapauksessa muutenkin. Oli vaan vähän hämmentävä. Eli sä et periaatteessa pysty aloittamaan uutta peliä ilman, että sun vanha data poistuu. Sitäkö tässä nyt ajetaan takaa? Ehkä. En ole ihan varma. Mutta kyllä mä näköjään nipinapin yli puolen väliin kuitenkin pelasin tätä tuossa noin 2 tunnissa, että siitä niin kuin jotain arviota voi mittailla, että kuinka pitkä peli tää, että kyllä tässä näköjään semmonen 4 tuntia saa ehkä kulumaan, huolimatta siitä, että tässä tietääkin mitä tekee. Mut joo, tuossa on peli tallennettu. Tästä jatkamme joku päivä ensi viikolla. Kiitoksia teille paikalla olleelle, ja mä pistän tästä settejä kasaan nyt. Mukavaa alkavaa viikkoa.